Tervetuloa kaikki Elämänsana-seurakuntaan ja uskofestivaaleille. Halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Tosi mahtava nähdä teitä, mutta ennen kaikkea, että me saadaan olla täällä yhdessä ylistämässä elävää Jumalaa, korottamassa Jeesusta Kristusta. Ja mä todella uskon, että me voidaan niin kuin jotain hyvää saada tänäkin iltana taivaasta. Ja ennen kaikkea näiden päivien aikana mulla on todella odotusta, mitä Jumala tulee tekemään sinun elämässä, halleluja. Mä todella haluan nähdä, että sun elämässä tapahtuu asioita, ja mä haluan nähdä omassa elämässä tapahtuu asioita. Ja mä tiedän, että Jumala on voimallinen tekemään sen tänä päivänä, tänä vuonna Suomessa ja Turussa Jeesuksen nimessä. Amen, halleluja. Amen, halleluja. Ihana, että oot tullut paikalle ja siellä varmaan kahvilassa vielä eteistä ihmisiä on tulossa. Ja tosiaan meillä on alkamassa ihanat päivät, kuinka moni uskoo näin, on tullut odotuksella, että jotain ihanaa on näiden päivien aikana tulossa. Ja hei, ota tuolla eteisessäkin tällaisia kivoja mainoksia, sä voit vielä sitten kutsua sieltä ystäviä ja tuttavia naapureita mukaan. Tänä iltana, katsotaas, siellä on, muuten seuraa somessa, tuossa oli ensimmäinen dia, seuraa somessa, niin sä voit heti ottaa sun kännykä ja sieltä laittaa, tykätä ja seurata ja jakaa näitä mainoksia. Ja tänä iltana meille tulee, siis me aloitetaan aina täysillä, tämä on meille kaikista kaukaisimmat ja todella mielenkiintoinen puhujavieras on tänään ja hän on Pia Lind, ei ole vielä tullut, mutta annetaan Pialle aplodit, halleluja. Jos et tiedä kuka on Pia, niin yli 20 vuoden ansiokas ura lähetys rintamalla ja tosi mahtava uskonnainen. Miksi täällä on ne puhujat, jotka on, niin se on todella, että kaikkia heitä leimaa semmoinen uskon henki. Se uskon festivaali ei ole vain nimi, vaan sillä on sisältö. Niin uskomme, että näinä päivinä, kun sä oot mukana, niin sun usko todella kasvaa. Halleluja. Sitten meillä on, siellä on myös Kirsin ja Pian työn tukemiseksi, siellä on ihania koruja ja kaikkea muuta myytävää. Meillä on myös kirjakauppa, toi Liekkikustannus. Liekkikustannus on mukana ja on todella hyvää kirjallisuutta. Ja joku kerta sitten he tulee itsekin kertomaan tuotteista. Ja halleluja. Mutta voit katsoa lisää kotisivuilta. uskonfestivaali.fi tai sitten tuolla, no Instassa löytyy ja Fasessa. Eli tosi mahtava ilta tulossa. Mutta ylistys aloitetaan kohta. Se on niin avainasemassa Jumalan valtakunnan työssä. Meille on tullut Ahvenanmaalta Sakarias Fjellander ja tiimi. Tervetuloa. Totta kai siinä on meidän seurakunnan vahvistuksia mukana, mutta todella, todella ihana tiimi. Meille tulee varmasti mahtavat päivät. Halleluja, kiitos Jeesus. Usko festivaali ei ole mitään ilman rukousta ja ylistystä, eikä ilman julistettua sanaa. Niin kuin Tiina sanoi tuossa, että meille ei tule ketä tahansa puhujia, meille ei tule ketä tahansa ylistyksen johtajia, meille ei tule ketä tahansa tähän saliin. Sä et ole kuka tahansa, vaan sä oot uskon ihminen. Ja mä uskon, että sun usko tulee kasvamaan. Tämä ei ole vain tapahtuma, tämä ei ole vain viihdettä, vaan Jumala haluaa tehdä työtä sinussa. Hän on kiinnostunut, miten sulla menee, ja hän haluaa, että sun elämä saa mennä niin kuin eteenpäin. Niin kuin Raamatussa sanotaan, että vanhurskaan polku kirkastumista aina täyteen päivään saakka. Sä oot vasta matkalla, Jumalalla on paljon enemmän sulle. Ja mä tiedän, että kun sä oot täällä, kuulet julistettua sanaa, olet niin kuin uskovien yhteydessä ja tässä ilmapiirissä, niin mä väitän, että sä tulet muuttumaan. Halleluja. Ja tiedättekö, Raamatussa sanotaan, apostoli Johannes kirjoittaa, lapsukaiset, te olette Jumalasta ja te olette voittaneet heidät.
Halleluja. Hän sanoo, että te olette voittaneet heidät. Kenet? Tämän maailman. Ne, jotka sanoo jotain muuta sinusta kuin mitä Jumala sanoo sinusta. Sen takia meidän pitää kuulla, mitä Raamatussa sanotaan sinusta. Mitä meistä uskovista sanotaan. Siellä sanotaan, että usko, joka meillä on, voittaa tämän maailman. Halleluja. Ja kenellä on se usko? Sillä, joka tunnustaa, että Jeesus Kristus on meidän Herramme. Halleluja. Ja sä oot täällä tänä iltana. Sä oot tullut tähän paikkaan. Sä et ole kuka tahansa, vaan sä oot Jumalan ihminen. Sä oot sellainen ihminen, joka on niitä Jumalan lapsia. Niin kuin apostoli Johannes sanoo, lapsukaiset. Te olette Jumalasta, halleluja. Sulla on sama luonne kuin Jumalalla on, ja Jumala on uskon ihminen. Jumala niin kuin uskon ihmisiä haluaa vahvistaa. Hän on usko alkaja, Jeesus Kristus. Hän on sen täydelliseksi tekijä. Niin kiitos Jeesus, että me saadaan kokoontua yhteen ja rukoilla, ylistää ja palvoa. Kohta aletaan ylistämään, mutta ensin rukoillaan, halleluja. Ja sä oot sellainen usko ihminen. Sä voit nousta ylös seisomaan omilla jaloillasi. Niin kuin Raamattu sanoo, että kun te seisotte ja rukoilette, kun te nostatte pyhät käteenne ilman vihaa ja ilman epäilystä Jumalan puoleen, niin hän kuulee meitä ja me voidaan rukoilla nyt uskossa tämän koko tapahtuman puolesta Jeesuksen nimessä. Herra, me halutaan tulla sun kasvoi eteen, taivaallinen Isä, Jeesuksen nimessä, ja me pyydetään, että sinä saisit koskettaa meitä, että sinun voima saisi laskeutua tähän paikkaan, että sinä saisit puhua iankaikkisen elämän sanoja meille, Jeesus. Me kiitetään kaikesta siitä hyvästä, mitä sinä olet varannut tämän uskofestivaalin ajalle Jeesuksen nimessä. Herra, me halutaan olla janoisia, nälkäisiä sinun puoleen. Herra, tulee ja täytä meidät sinun voimalla ja sinun läsnäololla, sinun rakkaudella. Muuta meitä, että me saadaan enemmän heijastaa sinun kirkkautta, sinun kunniaa, taivaallinen Isä. Kiitos, rakas Jeesus. Kiitos, rakas Pyhä Henki, että sinä olet todellinen. Kiitos, että sinä muutat ja sinä parannat meitä. Kiitos, Herra, että sinä teet meistä siitä, mitä sinä olet meidät kutsunut olemaan. Jeesuksen nimessä, halleluja. Kiitos, taivaallinen Isä, kiitos sinun armosta, kiitos sinun rakkaudesta, halleluja, kiitos tästä illasta. Herra, me jätetään tämä ilta sinun käsisi ja me pyydetään, Herra, tee sitä, mitä sinä haluat tänä iltana tapahtuvan Jeesuksen nimessä, halleluja. Tapahtuko sinun hyvä tahto Jeesuksen Kristuksen nimessä, amen, amen, halleluja. Nyt voidaan ylistää Jeesuksen nimessä, amen. Let's go.
sun puolesi. Siunattu valmius, Jeesus on muu. Poimika riemu, on pelastettu. Jumalan lapsi, Riemuiten otan.
saapuu kuningas, voitoissa ja voimakas. Häntä kansa komartaa, ylistää ja korottaa. Katso saapuu kuningas, armollinen, armollinen laupias. Häntä kansa komartaa, ylistää ja kunnioittaa. Katso saapuu kuningas, voittoisa ja voimakas. Häntä kansa komartaa, ylistää ja korottaa. Katso saapuu kuningas, armollinen laupias. Häntä kansa komartaa, ylistää ja kunnioittaa. Tämä on laulu sydämeni. Ylistän Herraa ainaisesti. Tämä on laulu sydämeni. Ylistän Herraa ainaisesti. Ylistän ainaisesti. Majestät, konungi evige, Jud och hav och himmel är skapat utav dig. Oh, majestät, konungi evige, du min frälsningsklippa, en säker tillflyktsplats.
Kiitos Jeesus, halleluja. Vai hänelle kunnia, vai Jeesukselle kunnia tästä illasta ja siitä, mitä hän tekee meidän elämässä ja mitä hän todella on ajatellut tälle illalle, tälle uskofestivaalille. Herra, me oikein pyydetään, että se kaikki hyvä saisi tapahtua Jeesuksen nimessä, halleluja. Sä oot sydämellisesti tervetullut tähän Jumalan läsnäoloon ja tälle uskofestivaaleille Jeesuksen nimessä, halleluja. Kiitos Jeesus. Amen, amen, halleluja. Tosi mahtavaa ylistystä ja mä haluan kiittää jo nyt kaikkia vapaaehtoisia. Meillä on tosi paljon vapaaehtoisia, tosi paljon ihmisiä tehnyt päiviä, jotkut tehnyt viikkoja töitä tämän eteen jo Jeesuksen nimessä, niin te ette jää sitä niin kuin palkkaanne vaille, koska Jumala on uskollinen, hän on vanhurskas, hän niin kuin näkee teidän vaivannäkönne Herrassa, niin te tuutte saamaan siunauksen taivaasta, mä olen niin varma siitä Jeesuksen nimessä. Kiitos kaikille teille ja kiitos teille, jotka olette tullut mukaan ja kiitos kaikille puhujille, joita on tänäkin iltana täällä, meillä Harri Kiviniemi istuu täällä, huomenna saatte kuulla Harria ja kohta saatte kuulla Kirsi Nyrhistä, halleluja. Niin mulla on semmoinen pieni anekdootti, kun se on semmoinen yhdistelmä tähän liittyen sun nimeen, Kirsi Nyrhinen nimenomaan. Mun naapuri oli Nyrhinen ja mun isoisä oli maallikko saarnaaja ja hän tuli sotien jälkeen uskoon ja hän kulki mopolla kylillä, kertoi Jeesuksesta, halleluja. Mutta hänellä oli naapuri, joka oli myös uskossa. Hän oli Nyrhinen, Eino Nyrhinen. Hän eli todella pitkään ja oli uskonmies. Halleluja. Me tehdään yhteistyötä Nyrhinen Hartikainen. Halleluja. Niin kiitos Jeesus. Hän on mahtava. Jeesus on kaiken kunnian arvoinen. Ja me saadaan kuulla hiukan, mitä Kirsillä on sydämellä. Ja mä sanon, tämä liittyy rahaan. Halleluja. Kaikki sanoo yes, rahaa. Tiedättekö, usko-ihmiset ei pelkää puhua rahasta. Ja me ollaan uskofestivaaleilla ja me tullaan keräämään kohta lahja. Ja tämä lahja menee lähetystyöhön. Halleluja. Tiedättekö, ei ole mitään tärkeämpää kuin toiset ihmiset. Ei, Jumalalla ei ole mitään muuta tärkeämpää kuin, että evankeliumi tavoittaa ihmisiä. Se oli se syy, minkä takia Jeesus tuli. Hän tuli tuomaan ilosanoman. Ja nyt on meidän vuoro. Ja Kirsi, ole hyvä. Halleluja. Teissä tuli yhtäkkiä hiljaisia. Harri, tuutko sä puhumaan? Jumala haluaa vapauttaa meitä. Ja Jumala haluaa omistaa meidät. Ja Jumala haluaa omistaa meidät vain, ei vain niin kuin, että kun me laulamme, nostamme käsiä, me uskallamme nostaa käsiä näin paljon tai näin paljon. Jumala haluaa omistaa meidät täysin. Amen. Ja mä uskon, että meillä jokaisella on halu antautua Jumalalle. Me halutaan antaa kaikki Jumalalle. Ja mä uskon, että monesti rukouksessa me sanotaan, että Jeesus, mä annan kaikkeni sinulle. Herra, mä olen tässä ja mä annan todella kaikkeni sinulle. Eikö me olla kaikki samaa mieltä tässä? Amen. Koska kun me laitetaan Jumala meidän suunnitelmiin, niin Jumala laittaa meidät myös hänen suunnitelmiinsa. Mä uskon, että meidän jokaisen suurin vihollinen on minä itse. Ja kun me pystytään voittamaan itsemme, niin Jumala pääsee tekemään niitä valtavia tekoja meidän kautta. Ja nyt puhutaan taloudesta, puhutaan rahasta. Ja tiedätkö, raha on swahilin kieltä ja se tarkoittaa nautintoa. Raha, R-A-H-A, swahiliksi raha on nautinto. Ja mun mielestä on niin hauska, mä sanon swahili Keniassa, tiedätkö mitä raha tarkoittaa Suomessa? Se on raha, se on money. Ja täällä se tarkoittaa, Keniassa se tarkoittaa nautintoa. Ja raha on todella semmoinen asia, johon liittyy myös nautinto ja yltäkylläisyys. Ja me tarvitaan rahaa joka päivä.
Ja Jumala tietää, että me tarvitaan rahaa. Nyt lähetystyössä monet uskoo näin, että koska Jumala on kutsunut lähetystyöntekijä, niin Jumala pitää huolen. Ja yleensä seurakunnissa, kun laitetaan budjettia ja tulee seurakunnassa vähän vaikeampaa, niin se, mistä leikataan, on lähetystyö. Suomen valtio, mistä se leikkaa? Kehitys, avustuksesta. Ja me ajatellaan jotenkin, että se auttaminen ulkomailla ja lähetystyö, niin se on niin laajaa ja universaalia, että jos minä en tee sitä pientä panosta, niin tee tänä kuukautena tai tänä vuotena tai tässä kokouksessa, niin siitä ei tule mitään, siitä ei ole mitään eroa sillä. Mutta Paavalilla oli erilainen ajattelutapa tästä, ja avataanpa Filippiläiskirje 4. Ja tämä on mahtava luku, ja me kaikki tiedetään, että tässä luvussa Paavali sanoi, että iloitkaa aina Herrassa, vieläkin minä sanon iloitkaa. Ja tämä on se luku, missä hän sanoi, että älkää mistään murehtiko. Ja me tiedetään tästä monia semmoisia värssyjä, mutta mennäänpäs tuohon jakeeseen 10. Ja mä luen tästä vähän pitemmän pätkän, ja tässä sanotaan näin, että minä ihastuin suuresti Herrassa, että te jo vihdoin olitte elpyneet pitämään minusta huolta, johon teillä ennenkin oli ollut halua, vaikka ei tilaisuutta. Halleluja! Tämä on aika erikoista, että tänään kerätään lahja lähetystyölle ja mä seison täällä lähetystyön tekijänä ja puhun teille. Ja Paavali oli lähetystyön tekijä. Ja tiedätkö, että tänä iltana on mahdollisuus antaa Jumalan valtakunnan työhön. Ja meidän pitää muuttaa sitä asennetta, että kun se hinkki tai astia tai lautanen, mihinkä sitä rahaa laitetaan, menee meidän ohi. Että meidän asenne muuttuu ja me aletaan niinku oikein odottamaan, että koska on se aika, että me saadaan antaa Jumalan valtakunnan työhön. Jakeessa 11 Paavali sanoo, ei niin, että minä puutteen vuoksi tätä sanon, sillä minä olen oppinut oloihini tyytymään. Paavali ei koskaan ollut manipuloija. Tänä päivänä meillä on paljon saarnaajia ja eri puolilla maailmaa, jossa manipuloidaan ja käytetään hyväksi sitä, että puhutaan jostain lähetystyöstä ja lasten auttamisesta ja vedotaan ihmisten tunteisiin. Tässä mä en halua vedota teidän tunteisiin väärällä tavalla, vaan mä haluan, että sulla on usko Jumalassa ja sä kuuntelet Jumalan pyhää henkeä, että mitä pyhä henki haluaa, että sä annat tänä iltana. Ja jae 12, osaan elää niukkuudessa, osaan myös elää runsaudessa. Mä luulen, että me kaikki ollaan koettu sitä joskus ainakin, että ollaan oltu niukkuudessa ja ollaan oltu runsaudessa. Ja kummassako on helpompi elää, niukkuudessa vai runsaudessa? No, mä vastaan runsaudessa. Kyllä on helppoa mennä kauppaan, kun sulla on lompakossa vähän enemmän tai kortilla on vähän enemmän varaa. Ja kun sä menet ostamaan, niin sä et koko ajan katso niitä punaisia lappuja sieltä tiskistä, että missä on 30% alennus ja 50% alennus. Ja vaan sä voit ajatella, että tänään mä ostan, mitä mä haluan. Joyce Meyer, jonka me tunnetaan, niin hän on yksi niistä Jumalan palvelijoista, joka on Paavalin kanssa samaa mieltä, että olen ollut niukkuudessa ja runsaudessa. Ja hän sanoi, kun hän budjetoi perheensä ruokabudjettia kuukausittain, niin kun hän meni kauppaan, niin hän oikein huokaisi Jumalan puoleen, että tulee vielä se päivä, että mun ei tarvitse jokaista penniä laskea. Mä uskon budjetointiin, mä uskon siihen, että ollaan säästäväisiä ja ollaan taloudellisia. Mutta mä uskon myös siihen, että Jumala haluaa vapauttaa runsautta meidän elämään. Aamen. Jumala on runsauden Jumala. Ja hän ei ole olosuhteista riippuvainen, mutta hän haluaa siunata meitä, että me olisi ylenpalttisesti. Eikä vain, että meidän ruokalaskut tulee maksettua, vaan että meillä on antaa Jumalan valtakunnan työhön. Jae 13.
sanoi, että kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Kuitenkin teitte hyvin, kun otitte osaa minun ahdinkooni. Tiedättehän tekin filippiläiset, että evankeliumin alkuaikoina, kun lähdin Makedoniasta, silloin kun lähdin sieltä Seinäjoelta, ei mikään muu seurakunta kuin te yksin käynyt. No, sekin tapahtui sitten 10 vuotta myöhemmin minun kanssani tiliyhteyteen annetusta ja vastaanotetusta. Sillä Tessaloniikaankin te minulle kerran jopa kahdesti lähetitte, mitä tarvitsin. Siis Paavali laski ne kaikki, mitä hän tiesi tarkalleen. Ei ollut niin kuin semmoista ylenpalttisuudesta, että nyt on, mä oon lopettanut laskemiset, kuinka monta kertaa on lähetetty. Mäkin vielä niin kuin joka kuukausi Ann-Marille kirjoitan, että onko se tuki tulossa. Joskus Ann-Mari sanoi, voi kiitos, kun sä muistutit. Mä sanoin, että joo, kyllä mä muistan. Ei ole vielä niin paljon runsautta, että unohtaisi, että onkaan se tuki tullut tai näin, kun on laskujen maksun aika. Mutta nyt tulee se tärkein, jakeessa 17. Ei niin, että haluaisin lahjaa, vaan minä haluan teidän hyväksenne karttuvaa hedelmää. Ei niin, että Kirsi ja Pia haluaisi lahjaa, vaan me haluamme teidän jokaisen yksilön hyväksenne karttuvaa hedelmää. Jumala ei koskaan jätä meitä palkitsematta. Kun me kylvämme siemenen Jumalan valtakuntaan, niin se kasvaa hedelmää. Ja mä uskon, että tänä iltana me ollaan Pian kanssa, me oltiin tuolla, me rukoiltiin yltäkylläisyyttä, abundance, yltäkylläisyyttä meidän uskovien elämään, meidän elämään, mutta jokaisen elämään, joka tulee tänne tänä iltana. Me tarvitsemme Jumalaa. Meidän uskomme ei ole materiaalissa, meidän uskomme ei ole näkyväisessä, meidän uskomme on Jumalassa. Pia ja minä ollaan oltu 24 vuotta lähetystyössä Keniassa. Viimeiset 10 vuotta me ollaan vedetty semmoista sairaalaprojektia, Oasis Medical Centeria, ja meillä on tuolla, ei ulkona vaan tästä ovesta kun menet, on pöytä, siellä on koruja Afrikasta. Voit ostaa niitä ja tukea Oasis Medical Centeria, siellä on myös mainoksia siitä. Ja on helppo tukea Oasista, kun me autetaan lapsia, me autetaan HIViin sairastuneita ihmisiä. Ja joskus me Pian kanssa ihan todella ollaan ja sanotaan, että Jumala, me tarvitaan myös jotain. Koska meillä on Oasis Medical Centeri ja meidän tuki on erillänsä. Ja mä uskon siihen, että tulee tehdä tiliä kaikesta. Paavali hyvin tarkka lahjoista, joita hänelle annettiin ja Jumalan valtakuntaan, että meillä olisi semmoinen integrity, puhtaus siinä, miten me käytetään niitä varoja, mitä Jumala antaa meille. Nyt kun sä annat tänä iltana, niin sä annat lähetystyöhön, mutta sitä ennen sä annat Jumalalle. Ja meidän ei tulisi antaa pakosta, meidän ei tulisi antaa semmoisesta mielestä, että mä en halua antaa, mutta meidän tulisi murtaa sitä mieltä, koska meidän lihamme ei halua erota rahasta. Ja me sanotaan, että raha ei se mulle merkitse mitään, mutta kun tulee antamisen aika tai tulee joku aika, milloin sä voit tehdä hyvää toiselle ihmiselle, ja ehkä sellaisesti salaisesti, että kukaan ei tiedä, mitä sä olet antanut tai mitä sä olet tehnyt, niin silloin tulee liha vastaan, että ei sun nyt tarvi sitä tehdä. Ei sun tarvi nyt sitä tehdä. Ja mä uskon siihen, että meidän jokaisen elämässämme tulee murtaa sitä lihan vastarintaa meidän henkilökohtaisesta elämässä. Että jos susta tuntuu, että minä en halua antaa, niin silloin sinä annat. Mä teen joskus näin. Mullakin on liha. Ja joskus, että nyt en kyllä anna rahoistani. Ja silloin,
jos mä olen hengessä, niin mä sanon, että nyt kyllä annan. Ja liha, sä et päätä, mitä mä annan, vaan Pyhä Henki antaa mun kauttani. Ja Pyhä Henki, mitä sinä haluat, että minä annan? Ja jos Pyhä Henki ei sano jotain, jos ei kuulu mitään ääntä, ei tule mitään numeroa, niin päätä sinä sellainen numero, johon myös Pyhä Henki yhtyy. Amen. Halleluja. Me jokainen annetaan sillä tasolla, mihin Jumala on meidät asettanut. Ja on ihanaa palvoa Jumalaa antamisen kautta. Amen. Ootko valmis? Amen. Mä pyydän pastoria tänne, hän vie tätä asiaa eteenpäin. Hän tietää, miten se käytännössä tapahtuu. Mutta meidän sydämet on avoinna. Aamen. Ja Jumala on hyvä. Mä haluan rukoilla ennen kuin annetaan. Kiitos Herra sun sanastasi. Kiitos Herra siitä, että sä olet yltäkylläisyyden Jumala. Sä autat meitä tilanteissa, kun meillä on niukkuutta, meillä on vaikeutta. Meillä on haasteita elämässä. Ja Herra, silloin sinä haluat ilmestyä meidän elämään ja olla meidän apuna. Herra, me halutaan tänään antaa sinun valtakuntasi työhön. Herra, me halutaan vapauttaa niitä varoja sillä tasolla, sillä määrällä, Herra, minkä sä olet meille antanut, minkä sä olet meille uskonut. Herra, me uskotaan, että sä olet siunannut meitä ja me uskossa vapautamme niistä varoista lahjan sinun valtakuntasi työhön. Ja Herra, me uskomme, että meidän palkkaamme on oleva suuri. Kiitos Herra, että sä palkitset meidän uskollisuuden, meidän kestäväisyyden, kun me teemme hyvää sinun valtakunnassasi. Amen. Kiitos Jeesus, halleluja. Nyt sulla on erilaisia mahdollisuuksia antaa tämä lahja lähetystyöhön. Menee Keniaan ja Tansaniaan hyvään työhön. Ja on etuoikeus olla mukana tässä työssä. Ja tuossa kohta kokousavustajat kulkee sun ohi ja sulla on mahdollisuus antaa siihen käteislahja. Tai jos sulla ei käteistä mukana, niin on mahdollista antaa tämmöinen lupausuhrilahja. Se kokousavustajalla on näitä lupausuhrilappuja. Ja jos sä haluat tällaisen ja voit maksaa sitten kotona, niin sä voit nostaa käden ja heiluttaa vähän kättä, niin kokousavustaja antaa sulle tällaisen lupauslahjan. Ja on mahdollista maksaa myös pankkikortilla. Tuolla on maksupääte tuolla äänipöydän takana, että jos sulla on pankkikortti mukana ja haluat maksaa pankkikortin kautta, niin se onnistuu ihan tässä välittömästi äänipöydän takana. Niin olkaa siunattuja, kun te annatte, ja Jeesuksen nimessä. Amen. Nyt Herranan korkein on kuninkaamme. Pyhänä soikohon nimen saavi saatessamme. Oi kristitty, hartaala mielellä siunaten taitamme johtaa.
Jeesus. Halleluja. Kiitos Sakari Akselle ja ylistäjille. Me saadaan kuulla koko viikko tätä loistavaa ylistystä. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jeesus. Tämä on mahtavaa mun mielestä, että tulee erilaisia palvelijoita eri puolilta maailmaa. Eri puolilta maailmaa. Halleluja. Jumala rakastaa niin paljon ihmisiä ja hänellä on niin erilaisia palvelijoita. Ja tänä iltana me saadaan kuulla Kirsiä, on kuultu, mutta saadaan kohta kuulla Piaa, Pia Lindiä. Halleluja, tosi mahtavaa Jeesuksen nimessä. Mä haluan sanoa muutaman sanan vielä tästä ihan käytännön asioita ennen kuin Pia Lind tulee saarnaamaan meiltä tänä iltana. Meillä on näitä kutsulappuja, sä voit ottaa tällaisen ja viedä naapurille ja tuoda naapurin tänne tai sun ystävän tänne. Sanot, että tämmöinen tilaisuus, lähde mun kanssa kuulemaan, mitä Jumala haluaa sanoa sulle. Sä voit kutsua ihmisiä tänne. Siellä on kuukausiohjelma, sä voit ottaa kuukausiohjelman tuolta. Tässä on heinäkuun ohjelma, mitä seurakunnassa tapahtuu. Tässä näkyy myös Uskofestivaalin ohjelma, on yhteystietoja sille, muuta sellaista käytännön asiaa. Ja tuolla on tämmöisiä tärkeitä lappuja myös. Esirukouspyyntösi. Jos sulla on esirukousaiheita, niin sä voit laittaa, kirjoittaa tähän esirukouspyynnön ja laittaa sen esimerkiksi uhrikoppaan tai antaa kokousavustajalle. Täällä on tämmöisiä miehiä ja naisia, joilla on tämmöisiä paitoja, jossa lukee Suomen Uskofestivaali, tuommoisia mustia teepaitoja, niin voit esimerkiksi tällaiselle henkilölle antaa tämmöisen lapun. Tai sitten, jos on tuommoinen kokousavustajakyltti, niin anna tämmöisen esirukouspyynnön, jos on sellaisia, niin me rukoillaan ja me uskotaan Jumalaan ja me saadaan rukousvastauksia. Amen. Kiitos Jeesus. Ja semmoinen mahtava asia on myös, Raamattu sanoo, että se joka uskoo ja kastetaan pelastuu. Halleluja. Meillä on tänä iltana on kastetilaisuus ja jos sä oot täällä ja sä uskot Jeesukseen, sä tunnustat Jeesuksen herraksesi ja sinua ei ole kastettu uskovien kasteella, niin tänä iltana se on mahdollista. Halleluja. Halleluja. Ja sä teet oikein, jos sä tuut kasteelle tänä iltana. Sä voit tulla huomennakin, mutta tänään on pelastuksen päivä, sanotaan Raamatussa. Jumala kutsuu sua tänään, niin on mahdollista tulla kasteelle. Ja jos sä tiedät jonkun sun ystävän tai sä tiedät, että tämä ihminen, hän on miettinyt tätä asiaa tai ei ole käynyt kasteella, niin nyt on se aika. Usko on nyt. Halleluja. Usko on. Usko niin kuin on tänä päivänä. Se ei toimi viime vuonna. Sä uskoit viime vuonna. Okei, se oli hyvä. Mutta tänä päivänä. Usko toimii tänään. Ei sitten kun, vaan tänään. Tänään on pelastuksen päivä. Niin tule kasteelle, jos et ole käynyt kasteella. Mutta kiitos Jeesus. Ja nyt, halleluja, me saadaan kuulla Pia Lindiä. Toivotaan hänet tervetulleeksi Jeesuksen nimessä. Halleluja. Yes, welcome. Halleluja. Kiitos paljon. Halleluja. Tack Jesus. Halleluja, vad roligt att vara här ikväll. Alltså det var bara jag som tyckte det, ja. Halleluja, ihana olla täällä. Kiitos Jeesus. Det är underbart att vara här igen. On ihana olla täällä taas. Och tack så jättemycket pastor Sami och Tina. Kiitos paljon pastori Sami ja Tina, että olette kutsunut meidät. Det var underbart förra året. Viime vuonna oli tosi ihanaa. Och vi ser att det växer och växer varje år. Ja huomaamme, että kasvua tapahtuu vuosittain. Och att Gud gör någonting här i Åbo. Halleluja. Että Jumala tekee jotain täällä Turussa. Halleluja. Är det någon som tror att det kan bli väckelse i Finland? Kuinka moni uskoo, että Suomeen tulee herätys? Kan det bli väckelse i Finland? Suomeen herätys. Woo! Halleluja. Halleluja. Underbart. Tack ihanaa. Jesus. Kiitos Jeesus. Ska vi be tillsammans? Rukoillaanko yhdessä? Fader i Jesu namn, vi bara tackar dig och prisar dig här ikväll. Isä Jeesuksen nimessä vaan kiitetään ja ylistetään sinua. Vi bara tackar dig Jesus för ditt ord, Herre. Kiitämme Herra sinun sanastasi. Vi ber att du ska visa oss ditt ord i klarhet ikväll, Herre. Pyydämme, että sinä oikein selkeästi näytät sanasi tänä iltana. Att du ska komma med din helige ande och kraft och eld. Että tulet pyhän henkesi kautta oikein voimalla. Jesus.
Jeesus, kom med din, Jeesus, med din uppenbarelse smörjelse, tule, Herre, tule ja ilmesty meille. Låt oss kunna se vad ditt rike är. Auta meitä näkemään, mitä sinun valtakuntasi on. So att när vi ber till dig, että kun me rukoilemme sinua, att vi vill att ditt rike ska komma, että kun sanomme, että tulkoon sinun valtakuntasi, och att din vilja ska ske så som den är i himmelen, ja även så här på jorden. Tapahtuko sinun tahtosi niin kuin se on taivaassa, myös maan päällä. Att Gud, att vi ska förstå vad det riket är. Et Jumala, että me voisimme ymmärtää, mitä sinun valtakuntasi on. Och att det ska växa till mer och mer och mer. Ja että se voisi kasvaa enemmän ja enemmän. Och bära frukt i våra liv, Herre. Ja kantaa hedelmää elämässämme. Vi tackar dig, vi lovar och prisar ditt heliga namn. Me kiitämme ja ylistämme sinua. I Jesu Kristi namn vi Jeesuksen nimessä. Ber i Jesu namn. Amen. Jeesuksen nimessä rukoilemme. Amen. Halleluja. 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 Jag känner, jag kommer läsa mycket bibelord här ikväll. Är det okej? Ja, mä tulen tänä iltana lukemaan paljon Jumalan sanaa. Käykö se sulle? Vi kanske inte, det kanske inte är bibelstudien, men alltså, det kanske blir det i alla fall. Tämä ei ole varsinaisesti raamattutunti, mutta ehkä siitä tulee vähän sellainen. Halleluja. För jag tror att det är Guds ord som gör skillnaden i våra liv. Koska mä uskon, että Jumalan sana on se, mikä muuttaa meidän elämämme. Så vi ska tala Guds ord här ikväll. Eli tänä iltana puhutaan Jumalan sanaa. Och vi kommer även ha bibelställena här på väggen, ja så att ni kan följa med. Ja, tuolla seinällä myös nämä raamatun lauseet. Men det är någonting som har legat på mitt hjärta de senaste åren. Mutta jotain, mitä on ollut sydämelläni viime vuosien vuoden sisällä. Vad är Guds rike? Et mitä on Jumalan valtakunta? Den här frågan kommer igen och igen och igen i mitt sinne. Tämä kysymys on uudelleen ja uudelleen tullut mulle mieleen. Vad är egentligen Guds rike? Mitä oikeastaan on Jumalan valtakunta? Och jag vill att vi ska titta på många olika bibelställen ikväll. Ja toivon, että sinä katsot monia raamatun kohtia tänä iltana tästä. För om vi verkligen förstår vad Guds rike är i Guds ögon. Eli kun todella ymmärrämme, mitä Jumalan valtakunta tarkoittaa Jumalan näkökulmasta. Så tror jag att vi kommer leva ett annorlunda liv. Uskon, että me tulemme elämään myös eri tavoin. Jag tror att våran omgivning där vi är kommer förändras. Ja uskon, että meidän ympäristömme tulee muuttumaan. Jag tror att våra samhällen kan förändras. Meidän yhteiskuntamme tulee muuttumaan. Jag tror att vi kan infiltrera och vi kan göra en skillnad. Uskon, että tulemme vaikuttamaan ja muuttamaan asioita. Där vi är. Siellä missä olemme. Om vi förstår. Jos ymmärrämme. Vad Guds rike är. Mikä Jumalan valtakunta on. Halleluja. Halleluja. Så ska vi först och främst gå till Kolosserbrevet 1. Jos mennään ihan aluksi kolossalaiskirjeeseen lukuun 1. Och nu är det ju så här att jag och Tina, vi gillar att studera. Se on nimittäin näin, että minä ja Tina tykätään opiskella. Så vi måste ju alltid gå till grekiskan, eller hur? Så originaltexten. Eli meidän täytyy aina mennä siihen kreikan kieleen, siihen alkutekstiin. Och vad betyder Guds rike i originaltexten? Ja mikä tämä Jumalan valtakunta on siellä alkutekstissä? Det betyder det glada frälsningsbudskapet om Jesus Kristus. Se siellä sanotaan, että se on se iloinen pelastussanoma Jeesuksesta Kristuksesta. Ska vi säga det en gång till? Sanotaan det glada frälsningsbudskapet om Jesus Kristus. Iloinen pelastussanoma Jeesuksesta Kristuksesta on se Jumalan valtakunnan viesti. Och vi kan se det förklarat för oss i första Kolosserbrevet 1:13 till 22. Eli Kolossalaiskirja ensimmäinen luku 13 ja 23. För de som talar svenska här så kommer jag läsa även de här bibelställen på svenska om det är okej. Eli täällä on ruotsinkielisiä, että kuulette sen ruotsiksi myös. Halleluja. Finns det lite svenskar här? Täällä jag träffade on någon svenskar innan som blev så glad och salig att han hörde svenska. Liksom. Oh, svenska. Joo, että jos sinulla äidinkielen ruotsi, sä tulet ihan autuaksi tästä. Okej, okay. Så det står så här i vers 13. Eli Kolossalaiskirja 1:13. Han har befriat oss från mörkret och den hopplöshet som tillhör Satans välde och fört oss in i sin älskade Guds rike. Okej. Okay. Ja, 13. Joo, 13. Ja. Jumala on pelastanut meidät pimeyden vallasta ja siirtänyt meidät rakkaan poikansa valtakuntaan. Och varjen son on friköpte oss med sitt blod och vi blev fria från våra synder
förlåtna. Hänen, jossa meillä on lunastus, syntien anteeksi saaminen. Kristus är den synliga bilden av den osynliga guden och han fanns till innan Gud hade skapat någonting. Hän on Kristus, näkymättömän Jumalan kuva, koko luomakunnan esikoinen. Ja, Kristus är i själva verket skaparen. Han har skapat allt i himmelen och på jorden. Både det vi kan se och det vi inte kan se. Andevärldens kungar och riken, härskare och ledare. Allt skapades av Kristus för att tjäna honom. Så du läste från 16. Hänessä luotiin kaikki, mitä on taivaassa ja maan päällä, näkyvät ja näkymättömät, olivatpa ne valtaistuimia tai herrauksia, hallituksia tai valtoja, kaikki on luotu hänen kauttaan ja häneen. Så, nu kanske Tina, du kan förklara lite. Det var någonting som hon tog upp med mig här innan mötet. Vi svenskar, vi tänker ju liksom kungariket, va? För att vi har en kung i Sverige. Ruotsissa on vähän erilainen ajattelutapa tästä valtakunnasta. Se on itse asiassa kuningaskunta, se alkuperäinen sana, niin ruotsalaisille se on itsestäänselvyys, mitä se tarkoittaa, koska he asuu kuningaskunnassa. Så när vi talar om riket, då tänker vi liksom kungen, vi tänker slottet, vi tänker ja, pamp och ståt. Joo, kun ruotsalaiset kuulee sanan valtakunta, niin hän ajattelee sitä kuningaskuntaa, sitä kruunupäistä ja kuninkaan linnaa ja näitä asioita, se on heille itsestäänselvyys. Vi tänker någon som har makt. Ajattelemme jotakuta, sitä johtajaa, jotain, jolla on valta. För det är kungen som har sista ordet. Koska kuninkaalla on se viimeinen sana. Det kanske inte ser ut så i Sverige då. Ehkä se ei Ruotsissa näytä siltä, mutta näin men se on. Men om det skulle bli krig, skulle bli annorlunda. Mutta jos tulee sota tai kriisi, niin tilanne muuttuu. För det är han som leder armén. Koska hän johtaa armeijaa, kuningas johtaa armeijaa. Okej. Okay. Okay. Så när vi talar om riket här ikväll. Eli nyt kun puhutaan valtakunnasta. Så talar vi om ett kungarike. Me puhumme kuningaskunnasta. Vi talar om någon som har makt. Puhumme jostain, jolla on valta. Att agera. Toimia. I Kenya, där vi bor. Mut Keniassa, missä me asumme. Så brukade vi ha en president. Meillä on ollut presidentti. Som hette Moi. Jonka nimi on Moi. Ja, i alla fall han var president i 35 år, hur man nu kan vara det, jag vet inte. Men han kunde det i alla fall. Han var mer en kung än president. Hän oli vallassa 35 vuotta. Voiko niin pitkä olla vallassa? No, hän oli enemmän niin kuin kuningas. Och jag kommer ihåg när han var president i Kenya så brukade han ha en sån här Mercedes limousin som han brukar stå upp i. Hänellä, kun hän oli vallassa, niin hänellä oli tällainen iso limusiini Mersu, jossa hän seisoi. Och sen så hade han en sån här kungaspira, kan man säga, fast de kallar det för en någonting annat. Ja hänellä oli niinku tämmöinen kuninkaan valtikka kädessään. Och han höll upp den i luften så här. Ja hän osoitti sillä tälle ilmaan. Och när han åkte med sin limousin genom stan. Ja kun hän ajoi tällä limousinillaan halki kaupungin. Då var det ingen frågan om vem som ledde landet. Kukaan ei sillä hetkellä epäillyt, kuka tätä maata johtaa. Eller vems ord som var det sista. Tai että kenen sana oli se viimeinen sana. Det var ingen demokrati, kan jag säga. Ei ollut todellakaan kysymys demokratiasta. Det var han som regerade. Hänellä oli valta. Det är ett rike. Se on kuningaskunta. Jag vet att i vårt demokratiska samhälle vi gillar inte sånt här, ja? Tiedän, että meillä kun on totuttu demokratiaan meidän yhteiskunnassa, niin ei tykätä tällaisesta. Men det här riket som vi är födda in i. Mutta tämä valtakunta, mihin me olemme syntyneet. Är inte ett rike av demokrati. Ei ole demokratia. Vi har en kung. Vaan meillä on kuningas. Och hans namn är Jesus Kristus. Ja hänen nimensä on Jeesus Kristus. Och inför hans namn ska alla knän böjas. Ja jokaisen polven pitää polvistua och hänen nimensä edessä. Alla ska bekänna att Jesus Kristus är Herre ja i evigheternas evighet. Jokaisen pitää tunnustaa, että Jeesus Kristus on Herra ikuisesti. Amen. Amen.
Halleluja. Halleluja. Och vi ska leva i evighet tillsammans med honom och regera tillsammans med honom. Ja me tulemme ikuisesti elämään hänen kanssaan ja hallitsemaan hänen kanssaan. Så det är bättre att vi börjar vänja oss vid den här tanken. Eli Roger rukoilla, että voidaan tottua tähän ajatukseen. Att det är han som bestämmer. Eli että se on hän, joka päättää. Och vi följer hans väg. Ja me seuraamme hänen tietään. Amen. Amen. Good. Okej, nummer 17. 17. Vers 17. Han fanns före allt annat och det är hans makt som håller ihop allting. Hän on ennen kaikkea muuta ja hänessä kaikki pysyy voimassa. Han är huvudet för en kropp som består av hans folk. Det vill säga församlingen. Kristus är den första som har uppstått från döden och därför är han den främste i allt. Hän on ruumiin, seurakunnan pää. Hän on alku, kuolleista nousseiden esikoinen, jotta hän olisi kaikessa ensimmäinen. Så han är huvudet för sin kropp. Eli hän on ruumiinsa pää. Och vi är ett i honom, i ja Kristus Jesus. Me olemme yhtä. Okej, vi har kommit till 19. Gud vill nämligen att allt som finns i honom själv också ska finnas hos sonen. 19. Jumala näki hyväksi, että kaikki täyteys asuisi hänessä. Och vad som genom hans död som Gud gjorde det möjligt för allt skapat i himmelen och på jorden och allt komma till, att komma till honom. Och genom blodet på korset slöt Gud fred med alla människor. Ja että hän sovittaisi poikansa kautta itsensä kanssa kaiken maan päällä ja taivaassa ja näin tekisi rauhan hänen ristinsä veren kautta. Detta gäller också er en gång. Var ni så långt borta från honom. Nu har hans fiender, ni var hans fiender och hatade honom och var skilda från honom genom era onda tankar och handlingar. Men nu har han på nytt gjort er till sina vänner. Teidätkin, jotka ennen olitte vieraantuneita ja mieleltänne hänen vihamiehiään pahoissa teoissanne, hän on nyt sovittanut poikansa lihan ruumiissa kuoleman kautta asettaakseen teidät pyhinä, nuhteettomina ja moitteettomina hänen eteensä. Han gjorde det när hans son led döden med sin kropp på korset. Och genom denna död var Kristus nu först i er i gemenskapen med Gud. Nu står ni inför honom utan att kunna anklagas för någonting. Eli hän on sovittanut poikansa lihan ruumiissa kuoleman kautta asettaakseen teidät pyhinä, nuhteettomina ja moitteettomina eteensä. Han har gjort oss heliga genom Kristus. Hän on tehnyt siis meidät pyhiksi Jeesuksen Kristuksen kautta. Vi står rena inför Gud genom Jesu blod. Ja Jeesuksen veren kautta me seisomme hänen edessään puhtaina. Vi har blivit ett med Kristus Jesus. Ja meistä on tullut yhtä Kristuksen Jeesuksen kanssa. Så när djävulen ser dig. När djävulen ser dig. Kun paholainen näkee sinut. Så ser han inte dig. Hän ei näkään sinua. Han ser Jesu Kristi blod. Vaan hän näkee Jeesuksen Kristuksen veren. Det var väldigt svagt. Se oli vähän heikkoa nyt, tämä vastakaiku. Sen djävulen ser dig. Eli kuuntele, kun paholainen näkee sinut. Så ser han inte dig. Hän ei näe sinua. Han ser Jesu blod. Hän näkee Jeesuksen veren. Så fruktan borde inte finnas i ditt liv. Eli sinun elämässä ei tulisi olla mitään pelkoa. För du har blivit ett med Kristus Jesus. Koska sinusta on tullut yhtä Jeesuksen Kristuksen kanssa. I Markus evangeliet kapitel 1, 14 och 15. Ja Markuksen evankeliumissa luvussa 1, jakeissa 14 ja 15 sanotaan. Det säger att från Johannes. Från den tiden av Johannes, sedan Johannes arresterades av kung Herodes gick Jesus till Galileen för att predika Guds goda nyheter. Eli täällä sanotaan, että sen jälkeen kun Johannes oli saarnannut, niin
Joo, Johannes oli pantu vankeuteen, Jeesus meni Galilean ja saarnasi Jumalan evankeliumia. Äntligen är tiden inne, sa han. Guds rike är nära. Vänd er bort från era synder och tro på de goda nyheterna. Hän sanoi, aika on täyttynyt ja Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Kääntykää ja uskokaa evankeliumi. I Lukas 13, 18-21. Ja Lukas 13, 18-21. Så börjar Jesus att beskriva lite. Siellä Jeesus kuvailee tätä. Till sina lärjungar. Opetuslapsilleen. Vad är det här Guds rike? Että mikä tämä on tämä Jumalan valtakunta? Som han liksom vill implantera i dem. Se valtakunta, jonka hän haluaa istuttaa heihin. Och det står så här, Lukas 13, 18-21. Därför började han undervisa om Guds rike igen. Vad kan man säga att riket liknar, frågade han. Niin Jeesus sanoi, minkä kaltainen on Jumalan valtakunta ja mihin minä sitä vertaisin? Jo, det är som ett litet senapsfrö som såts i en trädgård. Det växer och blir till ett träd och fåglarna bygger sina bon i dess grenar. Se on kuin sinapin siemen, jonka mies otti ja kylvi puutarhansa. Se kasvoi ja siitä tuli puu ja taivaan linnut tekivät pesänsä sen oksille. Jeesus säger han att det är som ett litet senapsfrö som det som jäst som knådas in i en deg och som utan att någon ser hur det går till får hela degen att jäsa. Ja vielä hän sanoi, mihin vertaisin Jumalan valtakuntaa. Se on niin kuin hapate, jonka nainen otti ja sekoitti kolmeen vakalliseen jauhoja. Lopulta koko taikina happani. Så vad säger han här? Eli mitä hän sanoo tässä? Jesus säger att det är som ett litet frö som är planterat in i dig. Hän sanoi, että se on kuin pieni siemen, mikä on istutettu sinuun. Först kan vi kanske inte se det. Ensin sitä ei oikein edes näe. När du blir frälst. Kun me pelastumme. Så blir Guds natur implanterat i dig. Jumalan luonne istutetaan sinuun. Och du blir en ny skapelse i Kristus Jesus. Ja sinusta tulee uusi luomus Kristuksessa Jeesuksessa. Det gamla är förgånget. Se någonting nytt har kommit. Vanha on poissa ja katso, jotain uutta on tullut tilalle. Paulus sa att jag har blivit korsfäst med Kristus Jesus. Paavali sanoi, että minut on ristiin naulittu yhdessä Kristuksen kanssa. Och det livet som jag nu lever är inte mitt. Ja se elämä, mitä elän, en enää elä minä. Utan jag lever för Kristus. Vaan elän Kristukselle. Så det är någonting nytt som har skett inne i dig. Eli se on jotain uutta, mitä on tapahtunut meissä. Kanske din hårfärg inte har förändrats. Eller ögonfärg har inte förändrats. Ehkä sinun hiukset tai ei ole muuttunut tai sinun silmien väri ei ole vaihtunut. Du växte inte och blev mycket längre. Sinä et ehkä kasvanut pidemmäksi yhtäkkiä kun pelastuit. Eller större. Tai vahvemmaksi. Men någonting föddes inom dig. Mutta jotain syntyi sisälläsi. Och det börjar växa mer och mer och mer och mer. Ja se alkaa kasvaa enemmän ja enemmän ja enemmän. Precis som den här gästen som ligger i degen. Aivan niin kuin hiiva, joka laitetaan taikinaan. När du sätter den in i ugnen så ser du inte så mycket först, men efter ett tag så ser du hur den växer. Aluksi kun laitat sen taikina uuniin, et huomaa niin paljon, mutta ajan kanssa se todella paljon kasvaa. När du sätter det här lilla senapsfröet i jorden och det börjar växa. Kun laitat sen sinapisiemenen maahan ja se alkaa kasvaa. I början så ser det inte så märkvärdigt ut. Alussa se ei näytä kovinkaan ihmeelliseltä. Faktiskt först så ser man ingenting. Itse asiassa alussa ei näe mitään. Kirsis pappa är en lantbrukare. Kirsin isä on maanviljelijä. Och han planterar potatis bland annat. Ja hän istuttaa muun muassa perunaa. Mm. Och jag har aldrig sett Paavo någon gång planterat potatis. Enkä koskaan nähnyt, että Paavo siellä. Jag har aldrig sett honom planterat potatis. Och sen så går han liksom och sparkar i jorden och kollar, är det någonting som händer här egentligen? En ole koskaan nähnyt, että Paavo istuttaa ne perunat ja sitten menee potkimaan sitä maata, että tapahtuuko täällä nyt mitään? När han vet att om han planterar potatis så blir det potatis. Vaan hän tietää, että kun hän on istuttanut perunaa, niin siitä tulee perunaa. Det blir liksom inte mango eller bananas. Sieltä ei tule mangoja eikä banaaneja. Okei?
Okay. Och han vet att det kommer att komma potatisar. Ja, han tietää, että sieltä tulee niitä perunoita. Och det kommer inte en potatis, kommer många potatisar. Eikä vain yhtä perunaa, vaan monia. Amen. Amen. Så det är så som Guds rike är inom oss. Ja samalla tavalla toimii Jumalan valtakunta meissä sisäisesti. Vi måste ha någonting, det här jättejobbiga ordet, tålamod. Meillä täytyy olla jotain, se on tosi rasittava sana, mutta se on kärsivällisyys. I mean, have you seen McDonald's mentality? Vi vill inte vänta på någonting, vi vill liksom bli perfekta med en gång. Meillä on se pikaruoka mielenlaatu, että me ei haluta odottaa, niin vaan pitää tulla kerralla täydellistä tulosta. Vi vill ha den här stora tjänsten med en gång. Me haluamme suuren palvelutehtävän heti. Vi vill bli den stora gudsmannen med en gång. Me haluamme olla suuri Jumalan mies siinä samassa, kun uskoon tulemme. Men du måste gå igenom tålamod först. Mutta meidän tulee mennä kärsivällisyyden kautta. För i slutet. Koska lopussa. Så är det inte du som får äran. Sinä et tule saamaan kunniaa. Det är kungen som får äran. Vaan kuningas tulee saamaan kunnian. Det är kungen som får äran. Kuninkalle kuuluu kunnia. Det är kungen som får äran. Kuninkalle kunnia. Jag säger sista gången, det är kungen som ska få all ära. Kuninkalle kuuluu kaikki kunnia ja ylistys. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Det är någonting här som vi måste lära oss från Rebecca. Tässä on jotain, mitä meidän todella tarvii oppia. Från Rebecca. Rebekalta. Ja, i Bibeln. Raamatusta. För att många av oss som är i tjänst för Gud. Eli monet meistä, jotka tekee palvelutyötä Herralle. Vi jobbar för oss själva. Me työskennelemme itsellemme. Och vi bygger våran ministry. Ja me rakennamme meidän ministeriä, palvelutehtävää. Kanske Gud har gett dig några gåvor. Ehkä Jumala on antanut sinulle joitakin lahjoja. Och nu helt plötsligt på grund av att du har bett för några och de har blivit helade, så helt plötsligt så har du din ministry. Ja sitten kun tapahtuu, että Jumala käyttää sinua, ihmisiä paranee, niin sä koet, no, tässä on nyt tämä mun palvelutehtävä. Och du vill att folk ska prisa dig för den gåvan som Gud har gett dig. Ja sä odotat, että ihmiset antaa huomiota sinulle, koska sinä teet tätä suurta työtä. Men vi måste förstå att vi bygger inte vårat rike. Mut meidän täytyy ymmärtää, että me emme rakenna omaa valtakuntaamme. Vi bygger inte våran ministry. Eikä edes omaa palvelutehtäväämme. Vi bygger Kristi rike här på jorden. Me rakennamme Kristuksen kuningaskuntaa täällä maan och päällä. Och vi är lemmar tillsammans. Ja me olemme jäseniä yhdessä. Och vi alla behövs. Ja meitä kaikki, jokaista tarvitaan. Både se vi gillar varann eller inte. Ja tykkäämmepä toisesta tai emme. Det är därför som Gud sa att vi måste älska varandra. Siksi Jumala sanoo, meidän tulee rakastaa toinen toisiamme. För att vi alla behövs. Koska jokaista tarvitaan. Alla gåvor behövs. Kaikkia lahjoja tarvitaan. Amen. Amen. Vad ska vi lära oss från Rebecca nu då? Mitä me Rebekalta siis voimme oppia? Rebecca var fru till Isak. Rebecca oli Isakin vaimo. Och nu var det ju så här att innan Isak blev gift med Rebecca. Ja asiahan oli niin, että ennen kuin Isak avioitui Rebekan kanssa. Så Abraham som var far till Isak. Isakin isä. Såg att löftet som Gud hade gett till honom måste uppenbaras genom hans son Isak. Isällä oli tämä usko, että se lupaukset, mitkä hän on saanut Jumalalta, että ne tulee niinku ilmi tämän pojan elämän kautta. Men Isak tar lång tid innan han hittar någon liksom och gifta sig med. Mut Isakilla vei pitkä aikaa löytää vaimoa. Så Abraham tänkte att nej, jag måste nog hjälpa till lite här. Abraham ajatteli, että kyllä mun täytyy vähän auttaa poikaa. Så vad gör han för någonting? Han skickar sin tjänare. Eli hän lähetti palvelijansa. Att leta för en fru, leta efter en fru till sin son Isak. Etsimään vaimoa pojalle Isakille. Och vad gör han med den här tjänaren? Han ger honom jättemycket liksom fina gåvor, kläder. Ja mitä Abraham teki palvelijalle? Hän antoi hänelle valtavan paljon mukaan kaikkia arvokkaita lahjoja, kultakoruja ja hienoja vaatteita. Och när den här tjänaren kommer fram
och träffade Rebecca. Ja kun tämä palvelija sit meni, pääsi perille ja tapasi Rebekan. Och Rebecca är så fin och vacker och hon vattnar hans kameler och allting är perfekt och han tackar Gud, tack Jesus. Ja, kanske det är Jesus, men alltså tack Gud, Jehova, ja Rebecca för att du har lett mig rätt. Kaikki näytti niin mahtavalta. Rebecca oli kaunis ja avulias, jotti niitä kameleita ja... Så vad gör han för någonting, tjänaren nu? Mitä palvelija tekee siinä tilanteessa? För att han vill ju attrahera, han vill att Rebecca ska bli attraherad till den här Isak som hon inte ens har träffat. Palvelija siis halusi tehdä vaikutuksen isäntänsä Isakin puolesta, että Rebecca mieltyisi häneen. Så han klär henne i fina kläder, sätter på henne smycken och halsband och guld och allt möjligt. Eli palvelija antoi Rebekalle nämä hienot vaatteet ja laittoi hänelle korut, kalliit korut päälle. Och de äter middag tillsammans. Ja siellä syötiin juhlapäivän illallista yhdessä. Ja och så säger tjänaren att jag vill ta flickan hem till Isak. Ja palvelija sanoi, nyt haluan viedä tyttären kotiin Isakin luo. Rebeckas far tyckte, nej, men du kan väl vänta en vecka eller två eller ja, men ett tag. Rebeckan isä taas sanoi, että ei kyllä tässä voida odottaa viikko tai kaksi. Ja... Men Rebecka säger, nej, jag vill träffa den här Isak. Mutta Rebecka itse sanoi, ei, minä tahdon tavata tämän Isakin. Hon satt inte bara och tittade på sina vackra smycken, så åh, det här är vackert, åh, fint, jag kan stanna med mina smycken. Nej, hon ville träffa givaren av smyckena. Rebecca ei ollenkaan käynyt ihastelemaan, oi miten hienot vaatteet mä sain ja näitä upeita koruja. Ei vaan, hän halusi heti tavata näiden lahjojen antajan. Hon var inte intresserad av tjänaren. Hän ei ollut kiinnostunut tästä palvelijasta. Hon var inte intresserad av smyckena. Eikä niistä koruista. Hon ville träffa Isak. Hän tahtoi tavata Isakin. Gud ger oss gåvor. Jumala antaa meille lahjoja. De gåvorna är där för att attrahera och dra människor till Jesus. Ja nämä lahjat ovat sitä varten, että ihmiset kokevat vetoa Jeesuksen puoleen. Glöm aldrig att du är en tjänare. Älä koskaan unohda, että sinä olet palvelija. Amen. Amen. Tungotalet kommer tystna. Helanden kommer ta slut. När vi är i himlen kommer vi inte ha några crusades. Kielillä puhuminen tulee lakkaamaan. Nämä asiat tulee lakkaamaan. Taivaassa meillä ei ole enää kampanjoita. För då kommer vi se honom ansikte. Vaan sinä tulet näkemään hänet kasvoista kasvoihin. Halleluja. Halleluja. Tack Jesus. Kiitos Jeesus. Var finns Guds rike? Eli missä on Jumalan valtakunta? Lukas 17, 20-21. Lukas 17. En dag frågade fariseerna Jesus, när kommer Guds rike? Jesus svarade, Guds rike kommer inte på sådant sätt som sådant sätt att man utan vidare kan se det. Och ingen kan säga, här är det. Eller där är det. Nej, Guds rike är redan här, mitt ibland er. Kun fariseukset kysyvät Jeesukselta, milloin Jumalan valtakunta tulee, hän vastasi heille, ei Jumalan valtakunta tule silmin nähtävällä tavalla, eikä voida sanoa, se on täällä tai se on tuolla, sillä Jumalan valtakunta on teidän keskellänne. Roomabrevet 17, eller 14, vers 17. Roomalaiskirje 14 jae 17. Guds rike är inte mat och dryck, utan rättfärdighet, frid och glädje i den helige ande. Sillä Jumalan valtakunta ei ole syömistä ja juomista, vaan vanhurskautta, rauhaa ja iloa pyhässä hengessä. I Johannes 18 vers 36. Ja Johanneksen evankeliumissa luvussa 18 jakeessa 36 sanotaan. Jesus sade, mitt rike är inte av den här världen. Hade mitt rike varit av den här världen skulle mina tjänare ha kämpat för att jag inte skulle utlämnas till judarna. Men nu är mitt rike inte i den här världen,
inte av den här världen. Jeesus vastasi, minun kuninkuuteni ei ole tästä maailmasta. Jos kuninkuuteni olisi tästä maailmasta, palvelijani olisivat taistelleet, ettei minua olisi annettu juutalaisten käsiin. Minun kuninkuuteni ei kuitenkaan ole täältä. Det är därför som vi säger att hans rike är ett himmelskt rike. Siksi sanomme, että hänen valtakuntansa on taivaan valtakunta. Som i Kristus Jesus kom ner hit på jorden, Johannes 1. Taivasten valtakunta, joka Kristuksen Jeesuksessa tuli tänne maan päälle. Och gjorde sin boning här på jorden bland oss. Ja teki asumuksensa keskellemme. Och nu lever Guds rike här genom sin församling. Ja nyt Jumalan valtakunta vaikuttaa täällä seurakuntansa kautta. Matteus 13:44-46. Himmelriket är som en skatt som ligger gömt i en åker. En man finner den och gömmer den igen. Och i sin glädje går han och säljer allt han äger och köper åkern. Himmelriket är också som en köpman som sökte efter fina pärlor. När han fann en mycket dyrbar pärla gick han och sålde allt som han ägde och köpte den. Taivasten valtakunta, siis tämä oli Matteus 13:44 alkaen. Taivasten valtakunta on kuin peltoon kätketty aarre, jonka mies löysi ja kätki ja iloissaan meni ja myi kaiken, mitä hänellä oli ja osti sen pellon. Vielä taivasten valtakunta on kuin kauppias, joka etsi kauniita helmiä. Kun hän löysi yhden kallisarvoisen helmen, hän meni ja myi kaiken, mitä hänellä oli ja osti sen. Så jag vill säga det här igen. Vi måste vara ödmjuka i karaktär i Guds rike. Ja sanon tänään vielä kerran, että meidän tulee olla Jumalan valtakunnassa, meidän tulee olla luonteeltamme nöyriä. Vi måste ge honom ära. Meidän tulee antaa hänelle kunnia. Hän måste stå i centrum. Hänen tulee olla keskipisteenä. Vi måste ödmjuka oss inför honom. Meidän täytyy nöyrtyä hänen edessään. Vi kan aldrig bli så duktiga i oss själva. Me emme koskaan voi muuttua niin taitavaksi itsessämme. Att vi inte behöver honom. Että emme tarvitsisi enää häntä. Men varje dag. Vaan joka päivä. Behöver vi honom. Tarvitsemme häntä. Om Jesus Kristus. Jos Jeesus Kristus. Guds son. Jumalan poika. Svettades blod. Hikoili verta. Och sa Gud. Ja sanoi Jumala. Inte min vilja, men din. Jumalani, ei minun tahtoni, vaan sinun. Mun ske. Tapahtukoon. Om han behövde gå igenom den det i Getsemane. Jos hänen tuli mennä läpi tämän Getsemanen. Hur mycket mer du och jag? Kuinka paljon enemmän sinun ja minun? Vi måste bli som barn. Meidän tulee olla lasten kaltaisia. Inför Gud. Jumalan edessä. Och ödmjuka oss. Ja nöyrtyä. För vi behöver honom. Koska me tarvitsemme häntä. Lukas 18:16-17. Lukas 18. 16:16. 16-17. Men Jesus kallade dem och sade: låt barnen komma till mig. Hindra dem inte. För Guds rike tillhör sådana som det. Jag säger till er sanningen. Den som inte tar emot Guds rike som ett barn kommer inte dit in. Mutta Jeesus kutsui lapset luokseen ja sanoi, sallikaa lasten tulla minun luokseni, älkääkä estäkö heitä, sillä heidän kaltaistensa on Jumalan valtakunta. Totisesti minä sanon teille, joka ei ota vastaan Jumalan valtakuntaa niin kuin lapsi, se ei pääse sinne sisälle. I Matteus 5:3. Ja Matteuksen evankeliumissa luvussa 5 jakeessa 3. Säger det, saliga är de som är fattiga i anden, för dem tillhör himmelriket. Sanotaan, autuaita ovat hengessään köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Så vad betyder det? Mitä tämä tarkoittaa? Vi måste vara fattiga i anden. Meidän tulee olla hengessämme köyhiä. Vi måste se att vi måste vara hungriga och törstiga efter honom varje dag. Meidän täytyy olla nälkäisiä, janoisia hänen puoleensa joka päivä.
Lukas 6:20 säger Jesus lyfte upp blicken och såg på sina lärjungar och sa det: saliga är ni som är fattiga, för Guds rike tillhör er. Eli siellä Luukkaan evankeliumi jakeessa luvussa 6 jakeessa 20 sanotaan samasta asiasta. Saliga ni som är fattiga, för Guds rike tillhör er. Jeesus kohotti katseensa, katsoi opetuslapsina ja sanoi: autuaita olette te köyhät, sillä teidän on Jumalan valtakunta. I Markus 10:23-27. Ja Markus 10:23-27. Så har vi det här bibelstället där Jesus gick omkring och sa det till sina lärjungar: hur svårt är det inte för de som har pengar att komma in i Guds rike? Lärjungarna blev förskräckta över hans ord. Men Jesus sa det en gång till dem: mina barn, hur svårt är det inte att komma in i Guds rike? Hur svårt är det inte att komma in i Guds rike? Det är lättare för en kamel att komma genom en nålsöga än för en rik att komma in i Guds rike. Då blev de ännu mer förskräckta och sa det till varandra: vem kan då bli frälst? Jesus såg på dem och sa: för människor är allting omöjligt, men för Gud är allting möjligt. Silloin Jeesus katsahti ympärilleen ja sanoi opetuslapsilleen: kuinka vaikeaa onkaan niiden, joilla on paljon omaisuutta, päästä Jumalan valtakuntaan. Opetuslapset hämmästelivät hänen sanojaan, mutta Jeesus rupesi taas puhumaan ja sanoi heille: lapset, kuinka vaikeaa onkaan päästä Jumalan valtakuntaan. Helpompi on kamelin mennä neulan silmän läpi kuin rikkaan päästä Jumalan valtakuntaan. He hämmästyivät vielä enemmän ja sanoivat toisilleen: kuka sitten voi pelastua? Jeesus katsahti heihin ja sanoi: ihmiselle se on mahdotonta, mutta ei Jumalalle, sillä Jumalalle on kaikki mahdollista. Markus 10:45-45. Då kallade Jesus till sig dem och sa det: ni vet att det som anses vara folkets ledare beter sig som herrar över dem och deras stormän härskar över dem. Men så är det inte hos er. Nej, den som vill vara störst bland er ska vara de andras tjänare. Tämä on Markus 10:42-45. Mutta Jeesus kutsui heidät luokseen ja sanoi: te tiedätte, että ne, joiden katsotaan olevan kansojen ruhtinaita, herroina hallitsevat kansoja ja mahtavat pitävät niitä vallassaan. Näin ei saa olla teidän keskuudessanne. Joka teidän joukossanne tahtoo tulla suureksi, se olkoon teidän palvelijanne. Ja joka teidän joukossanne tahtoo olla ensimmäinen, se olkoon kaikkien orja. Eihän ihmisen poikakaan tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan ja antamaan henkensä lunnaiksi monien edestä. Men den som vill vara störst bland er ska vara de andras tjänare. Eli se, joka haluaa olla ensimmäinen teidän joukossa, se olkoon kaikkien palvelija. Om vi vill se Guds rike. Jos me tahdomme nähdä Jumalan valtakunnan, så måste vi lära och ödmjuka oss själva. Meidän täytyy oppia nöyrtymään. Vi kan inte vara herrar över folk. Me emme voi käyttäytyä niin kuin hallitsijat yli ihmisten. Vi kan inte manipulera människor med våra pengar eller våra makt. Me emme voi yrittää vaikuttaa ihmisiin rahojemme tai valtamme kautta. Det är det som får de flesta församlingar att falla och Guds män att falla, Guds kvinnor att falla. Nämä asiathan saa useimmat seurakunnat ja Jumalan ihmiset lankeamaan. För att vi vill hålla till det som i kanske i den här världen ser ut att vara någonting märkvärdigt, som pengar, makt. Koska me niin kuin kiinnitämme huomioon niihin asioihin, jotka tässä maailmassa ovat tärkeitä, esimerkiksi raha ja valta. Talang, skönhet. Lahjakkuus tai kauneus. Men Gud säger. Mut Jumala sanoo. Om du ska komma in i Guds rike.
Että jos sinä tahdot tulla Jumalan valtakuntaan, so måste du söka mitt rike först. Sinun tulee etsiä minun valtakuntaani ensin. Sök mig först. Etsi minua ensin. Och allt det här andra kommer komma på köpet. Ja nämä kaikki muut asiat tulee kaupan päälle. Paulus var en av de starkaste ledarna i Nya testamentet. Paavali oli Uuden testamentin ajan niinku vahvimpia johtajia. Varför gick han längre än de andra lärjungarna som hade gått fysiskt med Jesus i 3,5 år? Miksi Paavali pääsi pidemmälle kuin ne muut apostolit, jotka olivat olleet Jeesuksen kanssa, eläneet Jeesuksen lähellä 3,5 vuotta? För Paulus lämnade allt det gamla bakom sig. Koska Paavali jätti kaiken vanhan taakseen. Hän lonnie sitt liv totalt. Hän antoi elämänsä täysin. Och han sprang sitt lopp. Ja hän juoksi sen juoksun. Hän såg inte till höger eller till vänster. Hän ei katsonut oikealle eikä vasemmalle. Utan han sprang, han löpte sitt lopp. Vaan hän juoksi sen kilpailun. Han sa nu har mitt liv blivit utgjutet som ett drickoffer. Eli ja sanoi, että elämäni on niinku vuodatettu, niinku juomauhri. Och Kristi krona väntar på mig. Ja Jeesuksen se kruunu odottaa minua. Springer vi vårat lopp idag? Juoksemmeko me nyt sitä kisaa, mikä meille kuuluu? Löper vi hans väg? Kuljemmeko hänen tietään? Kan vi vara som Filippus? Voimmeko olla niin kuin, vastata niin kuin Filippos? Att vi lämnar en stor väckelse någonstans med skaror av människor. Et me voisimme jättää suuren herätyksen jossain. Som drog i hans kläder, be för mig, be för mig, be för mig, be för mig. Semmoisen herätyksen, missä kaikki sanoo, rukoile mun puolesta. Och höra Guds röst inom oss som kallar oss iväg från skarorna till en människa. Ja kuulla Jumalan ääni sieltä ihmisjoukon keskeltä yhtä ihmistä kohtaamaan. En etiopisk junak. Tai se etiopialainen eunukki. Som kanske judarnas ögon såg ut som ingenting. Jota ehkä juutalaiset vähän ylen katsoivat. I öknen. Hän oli siellä erämaassa. Men Gud kallade Filippus där. Mutta Filippus kutsuttiin hänen luokseen. Och han lämnade skarorna för att gå till en man. Ja Filippus jätti sen herätyskokouksen ja meni kohtaamaan sitä yhtä miestä. Kan vi göra det? Voimmeko me tehdä näin? Kan vi höra Guds röst? Voimmeko kuulla Jumalan äänen? När han kallar oss vidare. Kun hän kutsuu meitä eteenpäin. Paulus gick från stad till stad till stad tillsammans med Barnabas. Paavali meni kaupungista kaupunkiin Barnaban kanssa. Stenades från en stad till en annan, till en annan, till en annan. Han blev utjagad. Eli Paavalia kivitettiin eri paikoissa. Hän meni paikasta toiseen. Judarna kom efter honom, kastade sten. Han gick till nästa ställe, kastade sten. Judaistit tuli hänen peräänsä ja kivittivät hänet kaupungista toiseen. Och Barnabas var, Paulus, hallå, kan vi ta en semester? Barnabas yritti sanoa, Paavali, eikö välillä voitais pitää lomaa? Paulus sanoi, nej, vi har inte tid med sånt nu. Paavali sanoi, ei, nyt ei ole siihen aikaa. Vi måste gå till nästa ställe. Meidän täytyy mennä seuraavaan kaupunkiin. Markus orkar inte med. Markus ei ole enää mukana matkalla. Men Paulus gick vidare. Mutta Paavali meni eteenpäin. Han sa, jag löper mitt lopp. Hän sanoi, minä juoksen jag sen mitt lopp. Ratani loppuun. Jag löper mitt lopp. Juoksen juoksuani. Och ingenting kan stoppa mig. Eikä mikään voi pysäyttää minua. Jag hör Guds röst. Minä kuulen Jumalan äänen. Jag kan leva i överflöd. Minä voin elää runsaudessa. Jag kan leva i fattigdom. Mä voin elää köyhyydessä. Jag kan sova på 5-star hotel. Mä voin yöpyä 5-tähden hotellissa. Eller jag kan sova under ett träd. Tai voin nukkua puun alla. Det spelar ingen roll. Sillä ei ole mitään merkitystä. The Guds röst. Vaan Jumalan äänen kuuleminen. Som jag följer.
sitä minä haluan seurata. Vill jag sprida Guds rike. Koska tahdomme levittää Jumalan valtakuntaa. Vi måste lära oss att höra hans röst. Meidän täytyy oppia kuulemaan hänen äänensä. För han har kallat oss att sprida hans rike här på jorden. Koska me olemme kutsuttu levittää hänen valtakuntaansa täällä maan päällä. Och det är just det här riket. Ja se on juuri tämä valtakunta. Som kommer att avslöja var ditt hjärta ligger någonstans. Se tulee paljastamaan, missä sinun sydämesi on. I Matteus 7, vers 21, så står det så här. Matteus 7. Inte alla som säger herre, herre till mig ska komma in i Guds rike och i himmelriket. Utan den som gör min faders vilja. Eli siellä sanotaan 7:7. 7:21. Ei jokainen, joka sanoo minulle herra, herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee minun taivaallisen isäni tahdon. Lukas 12:32-34. Ja Luukas 12:32-34. Var inte rädda, du lilla jord. För er far har beslutat att ge er rike. Sälj vad ni äger, ge till de fattiga. Skaffa er en börs som inte slits ur. En outtömlig skatt i himmelen dit ingen tjuv når. Där ingen mal förstör. Och där er skatt är, där ska också ert hjärta vara. Älä pelkää, sinä pieni lauma, sillä teidän isänne on nähnyt hyväksi antaa teille valtakunnan. Myykää, mitä teillä on, ja antakaa almuja. Hankkikaa itsellenne kulumattomat kukkarot, ehtymätön aarre taivaisiin, minne varas ei ulotu ja missä koi ei turmele. Missä on teidän aarteenne, siellä on myös sydämenne. 1 Korintherbrevet 6:9-11. Vet ni inte att orättfärdiga inte ska få ärva Guds rike. Bedra er inte själva. Bedra inte er själva. Varken sexuellt omoraliska eller avgudadyrkare. Varken äktenskapsbrytare eller de som utövar homosexualitet. Eller de som låter sig utnyttjas för sådant. Varken tjuvar eller giriga. Varken drinkare, förtalare eller utsugare ska ärva Guds rike. Sådana har några av er varit. Men ni har tvättats rena. Ni har blivit helgade. Ni har förklarats rättfärdiga i Herren Jesu Kristi namn, i vår Guds ande. Eli ensimmäinen korintolaiskirje, luku 6, jakeet 9-11. Ettekö tiedä, etteivät vääryyden tekijät peri Jumalan valtakuntaa? Älkää eksykö. Eivät haureelliset, eivätkä epäjumalan palvelijat, eivät aviorikkojat, irstailijat, eivätkä homoseksuaalisuuden harjoittajat, eivät varkaat, eivätkä ahneet, eivät juomarit, pilkkaajat, eivätkä riistäjät peri Jumalan valtakuntaa. Tuollaisia jotkut teistäkin olivat, mutta te olette antaneet pestä itsenne. Te olette pyhitettyjä ja vanhurskautettuja Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä ja Jumalamme hengessä. Vi måste rannsaka våra hjärtan här ikväll. Meidän täytyy tutkia sydäntämme tänä iltana. Många er ni tänker, men jag är ingen avgudadyrkare. Monet teistä ajattelee, että en minä ole epäjumalan palvoja. Jag är ingen homosexuell eller äktenskapsbrytare. En minä ole homoseksuaalisuuden harjoittaja tai avionrikkoja. En ole juoppo. Men kanske du är girig, kanske du är en förtalare, kanske du är en utsugare. Mutta ehkä sä olet ahne tai puhut pahaa muista. Vi måste rannsaka våra hjärtan. Meidän tulee tutkia sydäntämme. Amen. Amen. Vi måste rannsaka våra hjärtan. Meidän tulee tarkkailla sydäntämme. Och tänka på det som är ovan. Sätt ditt sinne till det som är ovan. Ja ajatella sitä, mikä on ylhäältä, niin kuin kiinnittää katse ylös. Det som hör Kristi rike till. Siihen, joka kuuluu Jumalan valtakuntaan. Tänk på sådant. Ajatelkaa sellaisia. Ändra hur du talar. Muuta se, miten puhut. Ändra hur du
umgås med människor. Ja muuta se tapasi kommunikoida ihmisten kanssa. Vem du umgås med? Kenen kanssa sinä seurustelet? Vad du ser på TV? Mitä katsot telkkarista? Vad är det du fyller dig själv med? Millä täytät itsesi? Det du fyller dig själv med, det är det som kommer komma ut. Koska se millä täytät itsesi, se tulee sinusta ulos. Vi måste börja tala Guds ord till varandra. Meidän tulee oppia puhumaan Jumalan sanaa toisillemme. Vi måste bygga upp varandra. Rakentaa toisiamme uskossa. Vi måste ändra hur vi tänker och vi talar. Täytyy muuttaa se, miten ajattelemme ja puhumme. För Gud vill göra någonting stort genom våra liv. Koska Jumala tahtoo tehdä jotain suurta elämämme kautta. Och Gud kan inte använda dig när du talar negativt hela tiden. Ja, eikä Jumala voi käyttää sinua, jos aina puhut negatiivisesti. Om du talar otro hela tiden. Jos puhut aina epäuskoa. Om du talar ner andra människor. Tai jos latistat muita puheillasi. Om du giri efter pengar, makt. Jos olet rahan ahne tai vallan himoinen. Om du suger ut människor hela tiden. Jos niinku imet ihmisistä niinku koko ajan kaikkia resursseja. Sluta med det där. Lopeta se. Börja dra från Gud istället. Ala niinku vetää Jumalan asioita. Gå in i din bönekammare. Mene rukouskammioosi. Stäng dörren och börja be och ropa till Gud. Sulje ovi ja huuda Jumalan puoleen. När du har problem. Kun sinulla on ongelmia. Ring inte till alla. Älä soita muille. Ring till Jesus. Soita Jeesukselle. Han har svaret. Hänellä on vastaus. Halleluja. Halleluja. Tack Jesus. Kiitos Jeesus. Halleluja. Halleluja. Vi måste komma högre upp. Vi måste leva på ett annat plan. Meidän tulee mennä korkeammalle, elää toisella tasolla. Är du inte trött på liksom leva ett ljummet, dött liv? Etkö vähän kyllästynyt semmoiseen haaleaan elämään? Vi måste komma högre. Meidän tulee mennä korkeammalle. Halleluja. Halleluja. Har vi någon Paulus här ikväll? Onko täällä joku Paavali paikalla? Har vi någon Filippus här ikväll? Tai Filippos. Halleluja. Halleluja. Ramba shekere briyalamasaya. Matteus 6:33 säger nej, sök Guds rike först och hans rättfärdighet så ska allt det andra komma till er del också. Matteus 6:33 siellä sanotaan, ei vaan etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin kaikki muu teille annetaan. Lukas 9:62 säger en annan sade, jag ska följa dig Herre. Men låt mig först ta farväl med min familj. Jesus sa det, den som sätter handen till plogen och sedan blickar bakåt är inte passad för Guds rike. Ja Lukas 9:62 siellä sanotaan, ei kukaan, joka, vielä eräs sanoi 61. Herra, minä lähden seuraamaan sinua, mutta sallin minun kuitenkin ensin käydä sanomassa jäähyväiset kotiväelleni. Hänelle Jeesus sanoi, ei kukaan, joka tarttuu auraan ja katsoo taakseen, ole kelvollinen Jumalan valtakuntaan. Matteus 14:14 säger så här, och detta evangelium om riket ska förkunnas i hela världen tills ett vittnesbörd för alla folk, sedan kommer slutet komma. Ja Matteuksen evankeliumin 14 luku jae 14. Ja tämä valtakunnan evankeliumi tulee saarnata koko maailmassa todistukseksi kaikille kansoille ja sitten tulee loppu. Jag vill att vi ska börja leva ett nytt liv. Tahdon, että alamme elää uutta elämää. Det är min stora längtan att leva ett nytt liv. Minun suuri kaipaukseni on elää uutta elämää. Att gå mot strömmen. Mennä vastavirtaan. Att vara som laxen som hoppar mot strömmen. Olla niin kuin lohi, joka hyppää sinne vastavirtaan. Jag vill inte vara någon död lax som bara liksom flyter med ner. En halua olla kuollut lahna, joka vaan menee myötävirtaan. Nej, jag vill hoppa mot strömmen. Vaan mennä vastavirtaan. Och det är det som vi måste göra de här sista dagarna. Ja näin, tätä meidän tulee tavoitella näinä viimeisinä päivinä. Vi måste bli starka och gå mot strömmen, mot den här världsliga anden. Meidän tulee olla vahvoja mennä niin kuin käydä vastaan tätä maailman henkeä. Som reser sig starkare och starkare. Joka vahvistuu vahvistumistaan. Denna antikrist ande som reser sig starkare och starkare i Norden, i Europa, i världen. Se antikristuksen henki, joka voimistuu
Pohjolassa ja Euroopassa ja maailmassa. Vi måste gå mot strömmen. Meidän täytyy mennä sitä vastaan. Vi måste höras, vi måste synas. Me täytyy antaa kuulua itsestämme ja meidän näkyä itsemme. Vi kan inte vara liksom sån här feel good message varje dag. Eller vi kan inte ha liksom sån här feel good message i kyrkan bara. Meillä ei voi olla vaan sellaista kivoja pikkusaarnoja sunnuntaisin seurakunnassa. Vi måste presentera Guds rike. Meidän täytyy edustaa Jumalan valtakuntaa elämämme kautta. Låt ditt ja vara ja. Och ditt nej vara nej. Anna, kun sä sanot kyllä, niin tarkoittakoon se kyllä, ja kun sanot ei, niin olkoon se ei. Och förföljelse kommer att komma vår väg. Ja maailmasta tulee tulemaan vastustus, vaino meitä kohtaan. Kirsi och jag har jobbat i muslimska områden de senaste 20 åren. Kirsi ja minä olemme työskennelleet muslimialueilla viimeisen 20 vuoden ajan. Vi vet hur det känns att leva i förföljelse. Me tiedämme miltä tuntuu elää vainon keskellä. Men det gör dig starkare. Mutta se tekee meistä vahvempia. Du kan aldrig ge upp. Sä et koskaan saa antaa periksi. Men det här sekulariserade samhället som vi har i Europa idag. Mutta kun katsoo meidän yhteiskuntaa täällä Euroopassa nykyään. Är nästan ännu värre än islam. Se on oikeastaan vielä pahempi kuin islam. För det vaggar alla in i någon slags trygghet. Koska siinä on semmoinen vääränlainen turvallisuuden tunne. Att vi ska alla vaggas in liksom, and then there blir ingenting av det. Joo, meillä on siis semmoinen, täällä niin kuin me eletään semmoisessa turvallisuuden tunteessa. Se meitä keinuttaa uneen. Vi måste lära oss en sak. Meidän täytyy oppia yksi asia. Att våran kung är Jesus. Että meidän kuninkaamme on Jeesus. Och det är han som vi följer. Ja että häntä me seuraamme. Vi följer inte den här världens ande. Me emme seuraa tämän maailman henkeä. Vi måste stå upp för det som är rätt och rättfärdigt. Meidän täytyy puolustaa sitä, mikä on oikein ja vanhurskasta. Varför lider vi förföljelse i den här världen? Miksi me kärsimme vainoa tässä maailmassa? För att djävulen, han vet att hans dagar är numbered, är räknade. Koska paholainen tietää, että sen päivät ovat lasketut. Han vet att en dag kommer Jesus Kristus komma tillbaks på skyarna. Ja se tietää, että eräänä päivänä Jeesus tulee takaisin pilvissä. Och sätta sina fötter på Oliveberget. Ja asettaa jalkansa öljyvuorelle. Och han kommer rida ner i Jerusalem. Ja tulee ratsastamaan Jerusalemiin. Och han kommer regera för 1000 år. Ja tulee hallitsemaan 1000 vuotta. Han kommer förstöra antikrist. Hän tulee tuhoamaan antikristuksen. Han kommer binda djävulen den onda ormen. Ja tulee sitomaan paholaisen ja käärmeen. Och vi kommer regera tillsammans med honom i 1000 år. Ja me tulemme hallitsemaan hänen kanssaan 1000 vuotta. Så när han hör dig tala. Ja kun hän kuulee meidän puhuvan. Så hör han ett eko av Jesus. Hän kuulee Jeesuksen sen kaiun, mikä Jeesus antaa. Och han försöker stoppa dig. Ja hän yrittää estää sinua. För han försöker stoppa Guds rike. Koska paholainen yrittää estää Jumalan valtakunnan. Just nu i Jerusalem. Juuri nyt Jerusalemissa. Så finns det en port som heter the beautiful gate. Juuri tällä hetkellä siellä on se portti, kaunis portti nimeltään. Muslimerna har cementerat till den totalt. Muslimit ovat muuranneet sen umpeen. Och de har gjort en islamsk gravplats där. Ja ovat tehneet siihen muslimien hautausmaan. De försöker stoppa Messias. He yrittävät estää Messian tulon. Men vi har goda nyheter här. Mutta meillä on hyviä uutisia tänä iltana. Om Guds rike kommer. Kun Jumalan valtakunta tulee. Niin Jesus Kristus kommer komma tillbaks igen. Jeesus tulee tulemaan takaisin. Våran Messias kommer komma tillbaks igen. Meidän Messiamme tulee palaamaan. Judarna står och väntar på Messias. Juutalaiset odottavat Messiasta. De väntar på Messias. He odottavat häntä. Jag kommer ihåg många år sedan. Muistan monia vuosia sitten. Så träffade en gammal rabbin. Kohtasin vanhan rabbin Israelissa. Han viskade till mig så här, han sa. Hän kuiskasi minulle näin. Vi judar, vi har ett talsätt. Et meillä juutalaisilla on sanonta. Vi säger så här att när Messias kommer tillbaks.
sanotaan, että kun Messias tulee takaisin, esitämme hänelle kysymyksen. Har du varit här innan eller är det här din första gång? Oletko, he tulevat kysymään Messialta, olitko täällä jo aikaisemmin vai onko tämä ensimmäinen kerta täällä? Om han då säger att det här är min första gång. Jos hän sitten sanoi, että tämä on minun ensimmäinen kerta. Så vet vi judar att vi hade rätt och de kristna hade fel. Tiedämme sitten, että me olimme oikeassa ja kristityt väärässä. Men om han säger att vi har varit här innan. Mutta eller jag har varit här jos innan. Hän sanoo, että olen ollut täällä aikaisemminkin. Då kommer vi veta att de kristna hade rätt och vi kommer alla bli frälsta. Silloin tiedämme, että kristityt oli oikeassa ja me kaikki tulemme pelastumaan. Och vet ni vad det är som kommer ske? Ja tiedätkö mitä tämä tulee tapahtumaan? Ne vuoran Messias kommer tillbaka igen. Messias tulee palaamaan takaisin. Varje öga kommer se det. Jokainen silmä tulee näkemään hänet. Han kommer bryta himlarna. Hän tulee murtautumaan läpi taivasten. Han kommer ridande på en häst. Hän tulee ratsastaen hevosella. Och vi kommer rida med honom på skyarna. Ja me tulemme saapumaan hänen kanssaan taivaista. Och efter Jesus har regerat för 1000 år. Ja kun sen jälkeen kun Jesus on hallinnut 1000 vuotta. Så kommer han binda djävulen. Hän tulee sitomaan paholaisen. För evigt. Ikuisesti. Och kasta honom i den eviga elden. Ja heittämään hänet sen ikuiseen tuleen. Och sen kommer det bli en ny himmel. Ja sitten tulee uusi taivas. Och en ny jord. Ja uusi maa. Och vi kommer leva tillsammans med Kristus för evigt. Ja me tulemme elämään yhdessä Kristuksen kanssa ikuisesti. I Guds rike. Jumalan valtakunnassa. Som inte har någon ände. Jossa ei ole mitään loppua. Det kommer bli för evigt och för evigt och för evigt. Se tulee olla iankaikkisesta iankaikkiseen. Jag vet att det kanske finns människor här ikväll. Ehkä täällä on joitakin ihmisiä tänä iltana. Och du sitter och sörjer ditt hjärta. Ja koet niin kuin surua sydämessäsi. Kanske en familjemedlem, kanske din man, din fru, ditt barn har dött gått innan dig. Sukulaisen takia, miehesi, vaimosi, lapsesi tai joku, joka on ennen sinua lähtenyt täältä. Men jag har goda nyheter för dig här ikväll. Mut minulla on sinulle hyviä uutisia. Ni kommer mötas igen. Te tulette tapaamaan taas. Väldigt snart. Todella pian. Så kommer Jesus tillbaka. Jesus tulee takaisin. Och då kommer dina loved ones, dina familjemedlemmar, dina älskade vänner. Ja silloin finnas där vid den gyllene porten. Nuo sinun rakkaasi, jotka ovat menneet sinne ensin, he ovat siellä portin luona odottamassa sinua. Och de väntar på dig. Odottamassa. Sinä tapaat heidät taas. Och ni kommer vara tillsammans i evigheterna, i evigheterna. Ja te tulette ikuisesti olemaan yhdessä. Den här tiden vi är ifrån varandra är så kort. Ja tämä aika, jonka olemme erossa, on todella lyhyt. Bara som en liten ögonblick. Se on kuin silmänräpäys. Men i evighet kommer vi leva tillsammans. Mutta tulemme ikuisesti elämään yhdessä. Det är svårt för vårt lilla sinne och våran lilla hjärna att förstå. Tätä on meidän pikku mielessämme vaikea ymmärtää. Guds storhet. Jumalan suuruutta. Hur kan vi leva för evigt? Kuinka me voimme elää ikuisesti? Men det är sanning. Mutta se on totuus. Vänner, det är sanning. Vi kommer leva för evigt. Se on ystävä, se on totta. Me tulemme elämään ikuisesti. Vi måste börja leva för någonting högre här ikväll. Meidän tulee täällä maan päällä alkaa elämään jotain korkeampaa varten. Vig ditt liv till Kristus Jesus. Vig ditt liv till Kristus Jesus. Sinä voit vihkiä elämäsi Kristukselle Jeesukselle. Följ honom. Seuraa häntä. Gör vad han har kallat dig att göra. Tee se, mihin hän on kutsunut sinut. För han kallar på dig här ikväll. Koska hän kutsuu tänä iltana sinua. Han kallar dig högre. Hän kutsuu sinua korkeammalle. Han kallar dig högre. Korkeammalle. Till ett högre plan. Korkeampaan suunnitelmaan. Kanske en del av er. Ehkä osa teistä. Brukar ni tjäna Gud.
te palvelitte Herraa 10 vuotta sitten, 15 år sedan, 20 år sedan, 15 tai 20 vuotta sitten, 5 år sedan, 5 vuotta sitten. Men någonting hände någonstans. Mut jotain tapahtui jossain paikkaa. Du blev besviken. Ehkä sä tulit pettyneeksi. Det blev inte som du tänkte dig. Asiat ei mennyt niin kuin sä odotit. Du känner dig bruten i ditt hjärta. Sä tunnet niin kuin murtuneeksi itsesi sydämessäsi. Jag försökte det där. Sä sanot, mä yritin men kyllä. Men det funkade inte. Mutta ei se toiminut. Det blev inte som jag trodde. Se ei mennyt niin kuin olin uskonut. Men Jesus kallar dig här ikväll. Mutta Jeesus kutsuu sinua tänä iltana. Han kallar dig till sitt eget hjärta. Kutsuu sinua sydämensä sydämessään. Och han säger till dig. Ja sanoo sinulle. Han säger till dig. Sanoo sinulle näin. Precis som han sa till Petrus. Aivan kuin hän sanoi Pietarille. När Petrus hade förnekat honom. Kun Pietari oli kieltänyt hänet. Han visste att han var kallad av Gud. Hän tiesi, että Jumala oli kutsunut hänet. Han visste att Jesus hade sagt till honom att han ska vara en människofiskare. Hän tiesi, että Jeesus oli sanonut hänelle, että sinä olet ihmisten kalastaja. Men det blev ju så fel. Mut kaikki meni niin pieleen. Nu har han gått tillbaks till sina nät igen. Ja Pietari oli palannut verkkojensa luo. Han är där och försöker fiska och fiska och fiska. Hän yritti taas kalastaa ja kalastaa. Men det funkar inte. Näten är tomma. Mut se ei toiminut. Verkot oli tyhjät. Så hör han en röst från stranden. Mutta hän kuuli äänen hengessään. En man talar till honom och säger: "Kasta ut näten på andra sidan." Ei vaan siellä oli mies, joka sanoi hänelle: "Heitä verkko toiselle puolelle." Han följer rösten. Hän seurasi ääntä. Och han kastar ner näten igen. Ja heitti jälleen verkkonsa. Helt plötsligt är näten fulla med fisk. Ja siellä oli verkko oli täynnä kaloja. Och när han tittar i nätet. Ja kun hän katsoi verkkoa. Och han försöker dra i nätet. Ja yritti vetää sitä. Och han ser all fisken. Ja näki kaikki ne kalat. Så säger, jag känner igen den rösten. Jag känner igen den rösten. Mä tunnen tuon äänen. Den rösten var Jesus Kristus. Se ääni on Jeesuksen Kristuksen ääni. Min mästare som sa att jag skulle bli människofiskare. Ja mestarini sanoi minulle, että minusta tulee ihmisten kalastaja. Och nu så han visat mig att om jag följer honom så kommer jag få mycket fisk. Ja nyt hän on näyttänyt minulle, että jos seuraan häntä, niin tulen saamaan paljon kalaa. Om jag kan bara lita på honom. Jos vaan alan luottaa häneen. Jesus Petrus kastar sig ut ur båten. Ja Pietari heittäytyy pois veneestä. Han börjar simma mot strand. Hän alkaa uida rantaa kohti. Han lägger sig inför Jesu fötter. Hän menee Jeesuksen jalkojen juureen. Men han har ingenting att säga. Mut hänellä ei ole mitään sanottavaa. Fördömelsen kommer över honom. Hän kokee tuomion tunnetta. Jag svek dig. Minä petin, tuotin sinulle pettymyksen, mestari. Jag kunde inte ens bekänna att jag är din lärjunge. En pystynyt edes tunnustamaan, että olen uskova sinulle opetuslapsesi. Men vad säger Jesus till honom? Mutta mitä Jeesus sanoo hänelle? Han ställer inga frågor. Hän ei kysy mitään. Han ställer inga frågor som varför gjorde du så? Eikä sano miksi teit näin minulle. Nej, med de samma kärleksfulla ögonen. Vaan todella niin kuin rakkaudellisin silmin. Som han såg, som han tittade in i Jesu ögon. Pietari katsoi niihin rakkauden silmiin. Efter han hade förrått Jesus. Kun hän oli silloin kun hän oli kieltänyt Jeesuksen. Och förnekat honom. Ja kieltänyt samma hänet. Samma kärleksfulla ögon ser på honom igen. Ja nuo samat rakkaudelliset silmät katsoi hänen taas. Och säger Petrus. Ja sanoo Pietari. Älskar du mig? Rakastatko sinä minua? Ja, Herre. Kyllä, Herra. Petrus, älskar du mig? Pietari, rakastatko minua? Ja, Jesus. Kyllä, Jeesus. Petrus, älskar du mig? Pietari, rakastatko minua? Jesus ville höra det rätta svaret. Jeesus tahtoi kuulla sen oikean vastauksen. Petrus gav upp. Ja Pietari antautui.
Alltså Jesus. Han sanoi Jesus. Jag vet inte allting. Jesus, jag mä en tiedä kaikkea. Jag förstår inte det här riket. Mä en ymmärrä tätä valtakunta-asiaa. Jag trodde Jesus att vi skulle komma till Jerusalem och vi skulle bli kungar tillsammans med dig och vi skulle regera och vi skulle få massa pengar och vi skulle allting skulle fungera. Men det blev inte så. Herra, mä luulin että sut kruunataan Jerusalemissa kuninkaaksi ja me tullaan hallitsemaan sun kanssa ja meillä on mahtavaa ja me saadaan paljon hyötyä tästä, mutta se ei toiminut näin. Istället så tog de dig. De slog dig. De korsfäste dig, Jesus. Vaan sen sijaan he vangitsi sinut ja löi sinua ja ristiinnaulitsi sinut, Jeesus. Och jag förstod inte. Ja mä en ymmärtänyt. Jag förstod mig inte på det här riket, Jesus. En ymmärtänyt tästä, että mikä tässä valtakunnassa on se juttu. Men jag har fått nytt hopp. Mut olen saanut uuden toivon. För du har övervunnit döden. Koska sinä olet voittanut kuoleman. Och du har uppstått igen. Ja olet ylös noussut jälleen. In i nytt liv. Ja minun elämässäni. Och jag är redo att följa dig. Ja olen valmis seuraamaan sinua. Även om det är döden. Även om det betyder döden så är jag villig att följa dig. Vaikka se tarkoittaisi kuolemaa, niin olen valmis seuraamaan sinua. Jesus. Jeesus. Du vet allt. Sinä tiedät kaiken. Du vet mitt hjärta. Sinä tiedät sydämeni. Du vet att jag älskar dig. Tiedät, että rakastan sinua. Jag kanske inte förstår allt. En ehkä ymmärrä kaikkea. Jag kanske inte förstår alla detaljer om det här riket. Enkä ymmärrä kaikkia valtakunnan yksityiskohtia. Men Gud. Mut Jumala. Min mestari och min herre. Minun mestarini ja herrani. Jag älskar dig. Minä rakastan sinua. Och jag vill följa dig. Ja tahdon seurata sinua. Jag vet inte vad ditt hjärta ropar ikväll. En tiedä mitä sinun sydämesi tänä iltana huutaa. Är vi redo? Oletko valmis? Att lägga ner våra liv. Laittamaan oman elämäsi peliin. Inför hans fötter. Laskemaan se hänen jalkojensa juureen. Och låta honom ta över. Ja alkamaan johtaa sinua. Och säga som Paulus. Ja ootko valmis sanomaan niin kuin Paavali? Nu lever inte längre jag. En enää elä minä. Jag har blivit korsfäst med Kristus Jesus. Minut on ristiin naulittu yhdessä Kristuksen kanssa. Och det liv jag nu lever är inte mitt. Ja se elämä, jota nyt elän, ei ole enää minun. Utan jag lever för honom. Vaan elän sitä häntä varten. Tack Jesus. Kiitos Jeesus. Kan vi ställa oss upp här ikväll? Noustaan ylös. Och jag vill att du ska lyfta upp dina händer inför Gud. Ja nosta kätesi Jumalan puoleen. Och tänk inte på din granne eller på någon annan just nu. Naapuriasi tai ketä on toista ihmistä nyt. Tänk på ditt eget liv. Ajattele omaa elämääsi. Och bara be. Ja rukoile. Öppna din mun. Avaa suusi. Och be inför Gud här ikväll. Rukoile Jumalaa. Jag vill inte höra några tysta böner. Ei mitään hiljaisia rukouksia. Jag vill att du ska höja din röst. Vaan korota äänesi. Och säga Jesus, jag älskar dig. Ja sano Jeesus, mä rakastan sinua. Jag lägger ner mitt liv inför dig. Annan elämäni sinun käyttöösi. Jag vill följa dig. Tahdon seurata sinua. Jesus. Jeesus. Halleluja, vi vill följa dig Jesus. Halleluja, tahdon seurata sinua, Herra. Oh Gud, vi behöver dig. Ja Jumala, me tarvitsee sinua. Och vi ska inte be några melankoliska böner här ikväll, utan du ska lyfta din röst inför Herren och ropa inför honom, för vi behöver Jesus. Ja huudetaan hänen puoleen, me tarvitsemme sinua, Jeesus. I de här sista tiderna så behöver vi Gud. Näinä viimeisinä päivinä tarvitsemme sinua. Vi behöver hans ande. Tarvitsemme sinun henkeäsi. Vi behöver hans kraft. Sinun voimaasi. Vi behöver hans ande. Vi behöver hans smörjelse genom våra liv. Hänen voimansa ja voiteluansa elämäämme. Be för dig själv. Rukoile itsesi puolesta. Be för dig själv. Rukoile itsesi puolesta. Be för din familj. Rukoile perheesi puolesta. Ropa för deras frälsning. Huuda, että he voisivat pelastua. Be för din arbetsplats. Be för din församling. Rukoile työpaikkasi puolesta, seurakuntasi puolesta. Låt ditt rike komma. Tulkoon sinun valtakuntasi.
Jesus, vi behöver dig. Herre, vi tarvitsemme sinua. Tarvitsemme. Gud, vi behöver inte silver och guld. Me emme tarvitse kultaa tai hopeaa. Gud, vi behöver inte bankkipengar. Me tarvitsemme sinua. Jesus, vi behöver dig, Herre. Jesus, tarvitsemme sinua. Gambra jandala bosha, kerebri ala mashandala bosha. Lambrige shandala bege shatala bagai andala boshende. Lambrige shandala bege ala mashandala. Oh, Gud, låt väckelseseld brinna i våra hjärtan. Oh, Jumala, anna herätyksen tuleen palaa täällä elämämme kautta. Låt väckelseseld brinna i våra hjärtan. Anna herätyksen tuleen palaa sydämessämme. Låt väckelseseld brinna i våra hjärtan, Herre. Anna se palaa minun sydämessäni. Vi behöver nöd för själen, Herre. Vi behöver nöd för själen, Herre. Tarvitsemme sinua, Herra. Gud, vi behöver nöd Jumala, tarvitsemme sinua. Gibala basha kere di ala basha nala bago shakala bayandai. Ribaya nala bago shev rige shindai. Limbraya nala bago shikev randai ando. Shandai ande shiki bahai Librige shen olobo sandai olobo shekeb randai la mahandai Libayan olobo di alabai amarago shondo Librike bayan olobo shekeb randai lando sheke Rolobo shai talamando lobo shande. O gutsande say it today, Hare kväll. Ja Jumalan henki sanoo sinulle tänä iltana täällä. Du har lämnat min väg, min son. Poikani, olet jättänyt minun tieni. O den kärke som du kände. Sen rakkauden, mitä tunnet. Har kallnat många år sedan. On vuosia sitten kylmentynyt. Men ikväll så kommer jag med min ande igen. Mutta tänä iltana tulen henkeni kanssa. Och jag tänder en eld i ditt hjärta, säger Herren. Ja sytytän tulen sydämessäsi, sanoo Herra. En eld som brinner av väckelse. Sen herätyksen tulen sytytän jälleen sinussa. Jag väcker dig igen, säger Herren. Herätän sinut jälleen, sanoo Herra. Jag väcker dig ur din sömn, säger Herren. Herätän sinut unesta. Du trodde att du inte hade möjlighet. Sinä uskoit, että sinulla ei ole enää mahdollisuutta. Att du inte var stark nog. Että et ole tarpeeksi vahva. Att du inte var duktig nog. Et ole tarpeeksi taitava. Du trodde att jag inte kunde använda dig. Luulit, etten voi käyttää sinua. Åren har gått, säger Herren. Vuodet ovat vierineet, sanoo Herra. Minä kallar dig igen. Mutta minä kutsun sinua ja taas. Jag kallar dig igen. Kutsun uudestaan. Jag kallar dig igen. Kutsun sinua uudestaan. Så som jag kallade på Moses. Niin kuin kutsuin Moosesta. Så som jag kallade min tjänare Moses i öknen så kallar jag dig ut. Niin kuin kutsuin palvelijani Moosesta erämaassa, kutsun sinua. Jag lägger staffen i din hand. Annan sauvan käteesi. Börja använda de gåvor som jag har gett dig. Aloita käyttämään niitä lahjoja, jotka olen antanut Börja sinulle. Börja använda de gåvor som jag har gett dig. Ala käyttämään lahjoja, jotka annoin sinulle. Börja använda de gåvor som jag har gett dig. Aloita käyttää lahjoja, jotka sait. För jag vill använda dig, säger Herren. Koska haluan käyttää sinua, sanoo Herra. Haluan käyttää sinua. Att förändra nation. Muuttamaan kansakuntia. Att förändra ditt samhälle. Yhteiskunta. Olla mä hajassa ja jamandolo boshe kerebri elämässä. Oh, vi ödmjukar oss inför dig här ikväll, Jesus. Herra, me nöyrymme sinun edessäsi tänään, Jeesus. Jeesus, vi säger att vi är dina tjänare, Gud. Me
Vi är dina tjänare, Herre. Me olemme sinun palvelijoitasi, Herra. Vi är dina tjänare, Jesus. Me olemme palvelijoitasi, Jesus. Send oss här ikväll. Lähetä meidät tänä iltana. Send oss här ikväll. Lähetä meidät. Smörj oss, Gud, för segerrikstrid. Voitele meidät, Herra. Send oss ut, Jesus, i segerrikstrid. Lähetä meidät ulos voitokkaaseen taisteluun, Herra. Lägg dina vapen i våra händer. Anna aseet käsiimme. Gör våra pannor starka och starka. Tee meidän otsamme vahvoiksi. Ödmjuka våra hjärtan, Gud. Nöyrytä sydämemme, Herra. Gör oss starka, Herre. Tee meistä vahvoja, Herra. Att vi inte tröttas på vägen, Jesus. Että emme väsy tiellä, Jesus. Men att vi fortsätter att löpa vårat lopp, Herre. Vaan että jatkamme juoksuamme, Herra. Gud, att vi inte ser till höger och till vänster. Ja että me vilkuile oikealle tai vasemmalle. Gud, att vi inte ser till oss själva, Jesus. Ja ette me katso itseemme, Herra. Men att vi ger dig äran, Herre. Vaan että katsomme sinun. Vi ger dig äran, äran, äran i evighet. Vaan annamme sinulle, Herra, kaiken kunnian ikuisesti. Gud, vi behöver dig, Jesus. Jumala, me tarvitsemme Jeesusta. Tarvitsemme sinua, Jeesus. Me behöver dig, Jesus. Tarvitsemme sinua, Herra. Jag beslutat att följa Jesus. Jag beslutat att följa Jesus. Jag beslutat En käänny takaisin. Känner att det är någon som är här ikväll. Koen, että täällä on tänään joku. Och du vet att du är kallad av Gud. Ja sinä tiedät, että olet Jumalan kutsuma. Men du har inte vågat ta det där steget. Mutta et ole uskaltanut ottaa sitä askelta. Att göra vad Gud har kallat dig till. Tehdä sitä, mitä Jumala on kutsunut sinut tekemään. Jag vill att du ska komma fram hit ikväll. Pyydän, että tulet tänne eteen. Och böja dina knän vid altaret. Ja polvistu tänne alttarin eteen. Förlika dig med Gud, ödmjuka dig inför hans mäktiga hand. Nöyryt Jumalan edessä, hänen valtavan kätensä edessä. Och böj dig inför honom. Ja polvistut hänen eteensä. Och säg att Gud, jag är villig. Ja sanot: Jumala, minä olen halukas. Jag är villig att tjäna dig. Halukas palvelemaan sinua. Jag är villig att tjäna dig. Olen halukas palvelemaan sinua, Herra. Halleluja. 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 Rimba la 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 ria la masche kere bria la massaya. Ola mashanda la la ria la masche kere bria la massaya. Lombro go scendere ria la massaya. Bara kom och böj dig inför Gud här ikväll. Tule tänne eteen ja nöyry Jumalan edessä. Böj dig inför Gud här ikväll. Tänä iltana. Böj dig inför Gud här ikväll. Nöyry Jumalasi edessä. Böj dig inför Gud här ikväll. Polvistu hänen edessä. Böj dig inför Gud här ikväll. Nöyry tänä iltana. Ge ditt liv till honom. Anna elämäsi hänen käyttöönsä. Du vet, många gånger så tycker vi liksom att vi vill ha någonting för oss själva. Vi vill att någon ska lägga händerna. Ge mig, ge mig, ge mig, ge mig, ge mig. Me monesti haluamme, että joku tulee siunaamaan meitä. Ja me odotamme, että anna minulle, Herra. Men du måste lära dig att börja ge ut. Meidän täytyy oppia antamaan ulos itsestämme. Inte bara ta emot, men ge ut. Ei vaan ottamaan vastaan, vaan vuodattamaan ulospäin. Ge ut inför Gud. Antamaan Jumalalle. Ge ut inför Gud. Jumalan edessä antamaan itsemme, elämämme, sydämemme. Och jag ber till Gud att Gud ska lyfta upp människor. Ja rukoilen Jumala, että hän nostaisi ihmisiä. Precis som han gjorde för ett hundratal år sedan. Aivan kuin hän on tehnyt satoja vuosia sitten. Nu går det tillbaks till 30-talet, till 40-talet. Niin kuin joskus 30- tai 40-luvulla. När Gud kallade unga själar.
kun Jumala kutsui nuoria ut på missionsfältet. Lähetyskentille. In till Afrikas mörka skogar. Afrikan pimeisiin metsiin. Ut till Asien. Aasiaan. Många av dem gav sina liv. Monet heistä antoivat elämänsä. På stridsfältets höjder. Siellä taistelun melskeissä. På missionsfältet så gav de sina liv. He antoivat elämänsä lähetyskentällä. Var är de själarna idag? Missä nämä sielut ovat tänään? Var är de själarna i Finland idag? Var är de själarna i Sverige idag? Var är de? Missä he ovat? Jag har träffat dem ute på missionsfältet. Olen tavannut heitä tuolla lähetyskentällä. Många av dem är döda idag. Monet heistä ovat tänään kuolleina. De har gått framför oss. De har gått. He ovat menneet ennen meitä. De är i Guds ärlighet idag. He ovat tänään Jumalan kirkkaudessa taivaassa. Men de gav sina liv. He antoivat elämänsä. De gav sina liv. He antoivat elämänsä. De gav sina liv. De gav sina liv. He antoivat elämänsä. Och när många av dem dog på missionsfältet. Ja monet heistä, jotka kuolivat lähetyskentällä. I tropiska sjukdomar och annat. He kuolivat ehkä troppisiin tauteihin. Så var det skaror av nya unga själar som var villiga att åka ut. Ja kun tästä kuultiin, niin suorastaan iso joukko uusia sieluja halusi lähteä liikkeelle. Ja jatkaa sitä työtä. Vi behöver få den anden. Me tarvitsemme saman hengen. Vi behöver få den anden. Sen hengen. Vi måste få den väckelsens eld. Meidän täytyy saada herätyksen tuli. Som brinner i våra hjärtan. Joka polttaa sydämessämme. Som ändrar oss. Joka muuttaa meidät. Joka kuluttaa meidät. Som förvandlar oss. Joka muuttaa meidät. In till Kristi avbild. Kristuksen kuvan kaltaiseksi. Vi ära dig Jesus. Annamme sinulle kunnian, Herra. Halleluja, halleluja. Ska du sjunga den där sången? Päättänyt olen seurata Herraa. Päättänyt olen seurata Herraa. Päättänyt olen seurata Herraa. En käänny takaisin, en käänny takaisin. Jeesus, Jeesus, krapa shakele, posan kala. Halleluja, kiitos Jeesus, habashan torke ja tobara passidere me. Jumala on rekrytoimassa ihmisiä. Halleluja, mä uskon, että se aika niin kuin meillä tehdä sen valinta, halleluja. Ei ole paljon aikaa jäljellä. Jeesus tulee takaisin ja hän kysyy sulta, hän tulee kysymään, mitä sä oot tehnyt elämälläsi. Kiitos Jeesus. Mä toivon silloin, kun jonain päivänä, kun ollaan Jumala edessä, niin että Jumala voisi sanoa, että sinä hyvä palvelija, sä olet uskollinen siinä, mitä mä pyysin sua tekemään. Halleluja. Mä tiedän, että on tää aika on. Nyt on se aika, kun Jumala todella kutsuu ihmisiä vielä. Nyt on se ovi on niin kuin auki vielä. Niin Jeesuksen nimessä, niin mä tiedän monia ihmisiä tänäkin iltana. Jumala on puhunut tämän sanoman kautta. Mä oon niin varma siitä, että Jumala kutsuu nuoria ja vanhoja, miehiä ja naisia. Sä voit ajatella, että sun aika on mennyt joskus. Se meni, mutta Jumala ei näe sitä niin. Jumala ei kadu kutsua, minkä hän on laittanut sun elämään. Hän ei ole valinnut sun tilalle toista, vaan hän kutsuu sua edelleen. Hän sanoo, että vielä on aikaa. Nyt on aikaa. Halleluja. Jeesuksen nimessä. Nämä sanat, mitä on tänä iltana kuultu, niin nämä on niin kuin haaste meille. Tämä ei ole vaan niin kuin pieni, kaunis sunnuntai-saarna. Ei, Jumala on kutsuu ihmisiä. Mä oon varma, että sä et ole sattumalta tänä iltana ollut täällä kuulemassa tätä sanomaan. Jeesuksen nimessä, niin mä niin kuin pyydän vielä. Mä pyydän, niin kuin Pia äsken kutsui. Jos sä oot täällä tänä iltana ja sä tiedät, että tämä, mitä sä kuulit Jumalan puhetta sun sydämelle Pyhän Hengen kautta, niin se on sinulle, niin ota tämä sanoma vastaan ja sano Jeesukselle, mä oon valmis. Mä oon valmis lähtemään. Mä oon valmis antamaan elämäni sinulle.
Ei ole mitään suurempaa kuin palvella Herraa. Ei ole mitään suurempaa päämäärää. Sä et voi mitään enemmän, sä et voi saada elämässä enemmän kuin sillä, että sä annat elämäsi. Se on se, jos Jeesus itse sanoi, että vehnäjyvä ei putoa maahan ja kuole. Sitä ei mitään. Se ei kanna sitä hedelmää. Se on sama sinun elämässä, sama minun elämässä. Meidän pitää joka päivä nousta, ottaa ristiä ja seurata Jeesusta. Se ei silloin, jos sä silloin 20 vuotta sitten seurasit Jeesusta, mutta tänä päivänä Jeesus kysyy, miten tänä päivänä, halleluja. Tänä päivänä hän kutsuu sinua, usko on tänään, halleluja. Jeesuksen nimessä, niin mä haluan niinku haastaa sua, niinku Jumalan palvelija, mä haluan haastaa sinua tarttumaan Jumalan mahdollisuuksiin. Hän kutsuu sinua tänä iltana Jeesuksen nimessä, halleluja. Ja tämä alttari on auki vielä tänä iltana, sä voit tulla tänne ja me voidaan rukoilla sun kanssa ja uskoa Jumalaa ja niinku ota se uskoaskel Jeesuksen nimessä. Olkaa hyvä, voitte tulla rohkeasti tänne ja